Perfect. Okay, we have everybody here. First of all, my apologies for the lack of information before the game. Life happened, unfortunately. But hopefully the plan for the first phase should help us at least. As mentioned in the planning channel, my overall intent is that we try to catch the enemy early, keep him away from the town with us just as long as possible. And to do this, we will spread out with two squads in the front, the rest of the squads in reserve, ready to quickly move to whatever route the enemy chooses to take. We'll mass our forces to stop this advance, slow him down as long as possible. Once we have, we are sure that we can defend the town significantly well, or we think that the enemy is damaged enough, or that we are damaged enough, we'll pull back to the town, try to hold that as long as possible with two squads, while the rest of the squads, ATGM team, and vehicle support from the hilltops. The plan is going to be exactly the same for the ammo depot. We will have two of the squads. I haven't given a number designation to these squads because I feel like I'm not going to be able to keep that promise. But we'll have two of the squads inside the ammo depot defending, and the rest of the squads on the hills, making sure that the enemy's routes of advances are as hard as possible, and that this tank is not free to set up supportive fire positions and just rain down HE shells. My intent is that we hold the hostages for as long as possible, and this is because when they have the hostages in the town, it's significantly harder for them to use their tank as support because they risk killing the hostages. As mentioned, I want Alpha 2 and Alpha 1 up front in the first part, with the other Alpha squads as well as Tango 1 forming the QRF. I have marked a couple of buildings inside the town of Firuzabad with the red crosses. In this town, or in these houses, Alpha 15 and 7 will plant IEDs that we get from our spawn with troop wires. So make sure that you guys know, don't go into the houses with the red crosses on them. There are five of these houses, sorry, six of these houses. Most of them are in the Delta area, where it's really hard for us to defend those houses and reinforce them. But once the enemy has them, it's really easy for him to fire on like half the town from those houses. The other two are two houses in the eastern side that I picked that I think they would like to use, but at the same time are hard for us to use. Do we have any questions? You want me to prefer ground over essentially, do you want me to fight hard tooth and nail to keep the ground, or do you want to keep let me keep the casualties low? Keep casualties low until we decide to defend the town. Sorry. When we're out in the open terrain, I want to keep casualties to a minimum. When we're inside towns, I want to fight tooth and nail. I If don't you're believe. trading well as like if you're killing like six for every one loss of you, that's also good too. Yes. But I don't believe that. Or I have no intention of letting one squad who's on a flank try to stop an entire platoon. In that case, for me, it's much more interesting for that squad to like pull back and prevent the enemy from just walking freely, and then we can move other squads to help and have the HMG help as well. So if you feel like you are getting attacked by enemy much larger than you, let me know and withdraw on your own accord. Can we quickly go through the call signs? I know Alpha 10, that's you, Lizard, and obviously 1, 2, 3, and 4 are clear. Tango 1 and 2 are the ATGMs, is correct? Tango 1 is our wheeled, or it's a Hilux with a Dishka on it. Tango 2 is the ATGM team. Beyond those call signs, there's also Alpha 15, which is my second in command, and Alpha 7, who's my radio operator, and he will be doubling as my sort of assistant slash suicide IED guy. Okay. Any further questions?
All right, perfect. Considering the planning on my part has been a mess, and I haven't been able to reach out for an actual document, I expect that your squads will have questions. Feel free to send those up to me. The other thing I want to make clear is that you are free to mine roads. You're free to do suicide attacks with your vehicles, like suicide ID attacks with your vehicle, stuff like that. Go crazy with the IDs. Go crazy with the dumb blocks. The only thing that you're not allowed to do is mine the road north of Firuzabad, north of Faller, or north of the ammo depot before we have seceded those areas. That road is our lifeline, so don't mine our own lifeline. All right, with that being said, go brief your squads, send up any questions. Did you cover the Hilux rule, Lusad? What's the Hilux rule? We can spawn the Hiluxes. We have an unlimited amount, but be kind of reasonable and respectful. If no one's coming in to pick you up, you can bring in down a Hilux, but don't over abuse them. But they are unlimited if need be. Perfect. This is Alpha 3. Since we are in the QRF and we have time in the beginning, we could go and take two Hiluxes and mine Sierra 9 maybe, and also the Western Road somewhere north of Lima, the Gold Road somewhere north of Lima 1. Those times we could just throw a few mines there and then go to the QRF location. Sounds like a good idea. Okay, I will mark them on the map with an exclamation point. Hey, 3, one's intending on putting a mine at the bend on the road there that heads west then north, just 300 north of Lima 1 on that road. We're going to put a couple of explosives on that corner. Just a piece of your mark. Okay, copy. You can take that and we'll put the mines on Sierra 9 and somewhere on the Silver Road. We won't be able to get to Lima 9 if you wanted to hit around that area. But we'll be close enough to Sake that we can handle that in there. Yeah, you handle that all. Okay, that's your mark, you know. We'll handle the 3. Will handle the white silver road. Just as if you just don't drive anywhere near the silver road. Yeah. Yeah, going down to brief my squad then. Yeah, me too. Yalla, yalla. No, mähän mittaan lähettää minut tommosen seurassa. Eihän vitussa meidän kävele tuohon muomaan pommiin heti, kun mä oon laittanut sen. Eli näillä mennään. Sitten mitä meillä on sininen. Mennään tähän autoon, mikä on tuossa laatikoiden vieressä. Voi sitten käy 4 noita RPG-kuteja. Joo, pidä kiinni. että tuo optisen tähtäimi onkin, mutta mä en Alpha! Ai RPG. Niin. Go for Alpha 2. Onko sulla mukaan? How many cars have you taken? On joo. 2, because we couldn't fit in one. Understood. Tango 1 again. Right, kun moottori hyty. Ai ai. Jouset lintassako? Niin paljon IED-tä kyys. Niinpä. Ajaa. Niin niitä pystyy kiinnittämään autoon, niitä pommeja vai? Kun se siinä on se periaatteessa. No siis sä voit kiinnittää sen itseesi. Joo, niin joo, ja sitten vaan ajaa. Deadman Switchillä. 10, this is Tango 2. Go ahead. Niin, no, sehän so you talk your ear off, but we're gonna dig some false trenches near the safe start line near miten rocks. Miten se pommi laittaa itse? But do you want us to also trench up or destroy any of the roads? Ei keskittyä pitää tuota. Negative, we want them to use the roads as we have mined them. Se siihen suoraan siihen valikkoon voi. Copy. Ei kun jaa, se on suoraan. Saat olla joo, eli... Joo. Nyt me tultiin tohon, me ollaan...
Katsotaan, onko tuossa... Ei ole, okei. Okay. Eli nyt ollaan tapa kolmosesti etelään tämä seuraava, eli viimeinen poikkeava tie. Parkkeeraan tähän nyt toistaiseksi. Kuitti. Moottori pois ja nostaa se ajoneuvosta, ja mäpä korjaan nopeasti pelin äänet. Pieni sekunti. No niin, hyvä. Eli pitäkää inventorissa ne miinat, mitä nyt on. Me kävellään ehkä 100 metriä tuohon South Eastiin, sitten lähdetään tulemaan kohti kaupunkia ja katsellaan vähän, että mistä kohtaa se hyökkäävä jalkaväkiosasta voisi tulla. Ja pistetään ne sitten. Jep. Puolainen saapu papa kolmoselle. Lähdetään jalkaisin katsoa miinapaikkoja. Are there currently any squads in need of transportation? Kaksi miinaa kannassa ja kaksi on autossa. Joo. Alpha 2 has one guy that was kicked and needs transportation. Yes. Am I correct in understanding that every other squad has enough vehicles to move their entire squads? Over. Alpha 3 has enough. Tuolla ainakin näkyy olevan tuommoinen muuri tuolla ylärinteessä, mitä varmaan... Houkutteleva ase. Alpha 1's good. Joo. Pitäis käydä scouttimassa se. Saisiko tähän pusikkoon esimerkiksi yhden IEDn, sillä että sitä ei näkisi, sehän olisi niin kuin optimaalinen. Joo, menkääpä kauemmaksi. Kyllä me kuullaan, jos se epäonnistuu. Joo. No, tämä on kyllä ihan hyvin suojasaa seutua täällä. Tähän rakennusten väliin pistää yksi miina ainakin. Toista. Voisin laittaa, mutta en tuskin ne sitä tankilla ajaa. Onpahan blokaattu sitä ainakin. Ei voi suoraan tästä ajaa. Laittaa siihen PST-miinan sillä, että se näkyy, ja sitten IED siihen viereen. Sillä, että se ei näy, se on joku talon takana se IED. Sitten kun ne tulee purkaa sitä miinaa, niin ne kävelee siihen IED:hen. Semmoinen on mahdollista. Et laittaa sen niinku harhautuksessa miina siihen. Mä pistän tähän keskelle tietä. Onko se siellä nyt asennettu? Onko se nyt heti valmis? Pitikö sitä tehdä vielä jotain? Pressure plate siihen, jos... Iisti puolelle saatu vasta. Kuumottaa leikkiä näitten kanssa. Eli ei siitä räktillä siihen pommia, joo, siinä pitää... Joo. Se on nyt. Se on hyvä. Ei sin kautta. Ei tarvi vaan mutta aika vihreitä. Ei tarvi, kun se on niin kuin autio maha. Pressure plate niin niin. Se on mahdollista johonkin puskoon. Tota olikin huono idea. Mä en aloittaa tähän hommaa tehdä näin ikinä kuumottaa noin vitun pommi. Siinä on noin talojen kulmat on aika paljon, että se on niin sinne noin pommit paljastuu ehkä vähän liian. Tuosta tuli tommonen jännän näkemys, se pressure plate laittu. Kyllä se varmaan tunnistaa, jos tietää mitä katsoo. Joo, mutta on niin hyvä. Nää on saanut liikkua se F-sasi aika. Oletko laittanut mihinkään? Ei. Ei olla. Katselen jotain muita tämmösiä vastaavia hyviä paikkoja. Alpha 10, Alpha 4, Alpha 4. Tähän esimerkiksi sais yhden varmaan. Joo. Fantastic. Sitten jos mietitään niitä PST-miinoja. Mediumiide, IED-tä, mitä laitetaan. Taloitetaan. Kaikki on sitten autossa sisällä, kun se F-startti on minuutti jäljellä. Niin, eikö sulla ollut semmoista panssaritanoita miinoja? Joo, IED-talojen saltti puolelle, koska sieltä ne hakee suojaa. Ei oo. Okei, okay, ei sitten. Älkää tulko enää tästä. Tai siis medium-IED, onko se sitten riittävä? Pistää ne tämmösiä hyvin jalkaväki piiloihin. Joo. Miina viritetty. Hyvä. Jatketaan eteenpäin ja katsotaan, jos näet tämmöisiä hyviä vastaavia kohtia. Tuossa on toi meidän... Eli autossa on... Eikö tää IED, mutta virisissä? Joo, katsotaan, ehditääks pistää sitä. Joo. Mä kaikkiaan ootas näkemässä yhden. Täällä on taas se pressure plate, joo.
Ace Interaction. Onks yhtään IED:tä laitettu tonne niinku avomaastoon tonne westiin? Ehkä se on ehkä vähän paljos. Pistetään tota... Pestit on pusikoihin, kävi heittää pari. Tohon vois pistää. Okay, tuossa on muurin vieressä tommonen hyvä pusikko, pistää sen siihen. Löysitkö sä mitä se tehdään? Löytä. Stone, voitko ajaa sen auton tänne seuraavaan risteykseen? Sinne taaksepäin. Pohjoiseen seuraavaan risteykseen. No niin, sit auton mars. Yksi IED menee vielä maahan. Pressure plateattu. Hyvä, mennään tuohon tieltä, niin Stone ottaa meidät ylös. Mulla on vielä this small urban IED 2. Juu, tässä on mahdollisuutta. Fantastic, just to relay, hostages are in India 6, India 4, India 10, and Hotel 1. Eli äijät, me ollaan nyt Papa kolmosella, se meidän QRFR-positiivinen tosta heti, tossa mäen toisella puolella, niin me voidaan käyttää tätä aika vielä hyväksi. Kaikki muut on takaisin. Katsella tästä metsästä semmoiset hyvät IED-paikat. Joo, hyvä. Joo, täällä on yksi iso IED vielä löytyy. Joo. Tää on se te vaunua. This is three, could you repeat the position of the horses? India. India 6. India 4. India 10. And Hotel 1. So the northern side of town and the larger buildings. Yes, panttivangit on perusappassa sitten India 6, India 4. Tästä me semmoiset hyviä pommipaikkoja. Mä päivystän tässä autolla, että jos tulee hälytys, niin ollaan sitten heti valmiina. Punainen on teistä tosissaan 200 metriä tien myöntäisesti itään. Pistää viimeisiin pommeja, mutta meillä on moottori käynnistä saatais koko ajan. Kuit, tupan tuonne. 10, Tango 1, urgent. Sen enemmän QRF-merkillä. Kuit, tullaan sinne kohta. Digging trenches near us too. The enemy is on top of us, rather. We have contact confirm L4 or L5, small arms, coming towards us. Lima on neljä. Understood. L4, L5, small arms firing towards you. Alpha 10, Alpha 4, could you say again location of enemy over? Hyvä, sitten lähtökää kaikki semmosessa 10 sekunnin ajoon avun nousu valmius. Jos pitää mennä kusailuttaa paskalle, niin mä etten aattun sitä. Tästä saattaa tulla tosiaan jäkkilähtö. Puhdana sai. Confirmed enemy contact on, actually is S10 Ridge. Say again is S10 Ridge. They're already up to S10 Ridge, over. Understood. Vihollinen Sierra 10. Vielä tuo iso on käyttämättä, mä en tiedä mihin sen laittaisi. Ei laiteta mihinkään, sitten vielä. No. Mahdollisuuksia voi tulla. Ja demoblogit on vielä, mutta... Joo, mutta niitä ei voikaan silleen niinku remotista pistää, valitettavasti. Ja nyt sä voit kokeilla, että avaappa inventori ja tuplaklikkaa semmoista ja saaks konvertattua sen Swordfuseksi, taisi olla se nimi. Konverttu short fuse. Joo, se on, siitä tulee sitten heitettävä granaatti tosissaan. Eikö sen? Voit semmoisen yhden vaikka tähän varaksi. Sen saa konverttaa kyllä takaisinkin. Joo, throw up. Joo, että sitten ei ole silleen mitään vaihtoehto kustannusta. Just. Voitte tähän kaivaa asemien, ei ole nyt ylös. Käräjä. Taistelu on alkanut. Tästä nyt ei varmaan tulla hirveästi taistelemaan, mutta silti se ku villitankki tullut. Oho, mulla on vertakin paljon. Eikö se ole täällä autossa? Voi voi. Okay, last call before Tango 1 goes down. Contact S8 area, contact S10 area. Probably total squad and a half, over. Sierra okay, siellä S8 kymppi. Tango ykkönen tuhoutuu ilmeisesti. Not gonna get much of a view from here.
I suppose they could scout either side of the valley. We'll see them on the far side, not this slope though. Eikä perinteisesti enemy contact S1 S8 S10. They're very focused on us. Some contacts near S1 have their back turned to the north. Over. Just get out of here. Save yourself. Save your pick. I'm gonna make them waste time on me as long check as channel. I can. GTFO. GTFO. Get out of here with the vehicle. If you can, well, just drive away. Check your out. Channel, please. My channel's correct. T-Far just sticks on the wrong channel. Sorry. Kyllähän tässä hyökkäjänä tekisi nimenomaan kuin harhautushyökkäyksen ja kaikki muut jostain toista kautta läpi. Mikä porukka tää nyt pyörän päällä? Mäijärjysmajasta, onko tuo Nelo? Alpha 2, no observed enemy movements over here on the western, or eastern side, sorry. Kulukkaan vai jotain. Over. Poteera, totun. Yeah, I did try talking to you and you didn't respond. Aika hidasta tää kaivaminen. Kaiva, poika kaiva. Ooh, very slow. Käsinkö täällä kaivetaan? Update, this is Tango 2. We've engaged a Humvee and 5 infantry along Silver Road near CR 10. I believe 5 enemy guy. Were they wearing green or desert uniforms? I can't tell from this distance, but. Oops, break, break. Alpha 2 to Alpha 10, there is enemy infantry to at S5. Break, break, break. MSP L4 south. Enemy MSP L4 south. Over. Enemies S8 marker. Enemy MSP L4 copy. Enemies also pushing east side map S4 on Connell. Engaged Humvee T2 in the middle of town. Humvee destroyed. Confirm. T2, please call. Tango 2. With the Humvee, or was, or that's right. That is Tango 2 that's blowing that shit up, right? That called the Humvee. Yes. Recent loss for Tango 2. Humvee destroyed and infantry killed. A firm on near CRA Silverbass. Fantastic. Mulla VF distance 106 FPS:llä lapotuulla, niin tuota vastaa voi krankata ihan kyllä. Joo, mullakin on 100. Käsi pikanappi sillä oli. Eikö se tarkoittanut? F1, F2. Contact, joo. Three spotters on Lima 5. Tuolla oli volyymi. F3, F4. Joo. Hyvä, kun tuo, tuolla tuolla Southwestissa oleva oma ryhmä on jopa tuon hiluksissa kaivannut suoja. Siellä on tuli tästä. We're rocking out about a squad size infantry. Both got vehicles moving through the forest towards us now. I think they're ANA coming in through, Lima 3 towards Lima 1. Understood. Tässä nyt aletaan pitkin. Lima 3 tai Lima 1 lippaa, eli Eastissä. Onko ne kun tukiosat tuossa keskellä ja sitten tuota Eastistä. Ja kun korjaan Westistä Lima-alueelta koottavat tuolla. Onks kellään silmiä nyt tuonne Sierra 9 sitten? Pystyykö se ykkönen valvoa sitä kai? Kukaan niistä ei kyllä katoa siihen suuntaan tällä hetkellä. ANA east, 200 meters level 1. Understood. All alpha, this is Alpha 10. Both enemy squads have been confirmed to be on the western side. Sorry, both enemy platoons have been confirmed to be on the western side of Route Silver. I'm assuming that because the enemy is moving up towards Lima 2, they will likely start moving along Route Gold shortly. But because the enemy has not committed to an attack yet, I will not be pulling back Alpha 2 or Alpha 1 yet. Alpha 2's and 1's task remains to slow down any enemy pushes and identify the enemy. The QRF forces will move over to Lima 9 instead of the current holding position. Ajaa näin von nouse. Liikumma Lima 9. Alpha 4, please confirm that you've received the message. Alpha 3 going to Lima 9. Alpha 4 confirms we're going to Lima 9.
Alpha 2 spots some infantry and they are engaging us from the hills just south niin of the... Niin mä pysyn tässä siis kurvaillaan. Jeps. Understood. Jees, eli tavoite limaaksi. Punainen matkalla. Tango 1. Täällä kyllä alamäessä menee lujaa, 150 tuli täyteen. Varo, ettei tuu ongelma. Renkaat varmaan viime vuosituhannelta. Jep. Mitä? Hyvin ne pitää. Onko meidän tarkoitus ottaa ne tuolla vastaan vai? Hiasta. Ei voi, ollaan varmaan siinä valmiudessa siirtymään sit lähempään taisteluasemaan, jos mä ymmärsin joukkueen johtajaa oikein. Mutta nyt kyllä sit saa alkaa kaivaa niitä asemia, kun tonne päästään. Jep. Joo. Alpha 10, Alpha 2, estimation of around 6 people. They're driving towards us now in a Humvee. Itseasiassa mä ajan ton auton tonne rakennusten taakse suojaa. Joo, tehdäänkö jotain monttia? Katsotaan ensin, saisiko tuon rakennusta jonkun hyvän suojan. Punainen ryke, ottako missä päin? Lima 9 valmiina. Okei, punainen unohtakaa. Alpha 4 ottaa tän compoundin. Tehdään me poterot tohon itäpuolelle tohon mäännökonnan. Ja aja onnavusta sitten jalkaan tuossa samaa 10 sekunnin lähtövalossa. Self 1, they're moving up the western border in behind Lima 7. Now they're bypassing Sake entirely. Understood. The following will happen. Alpha 15 will take command on the QRF and respond to the enemy attack. Alpha 2 continue to delay enemy attack. If no more Humvees arrive at your position within 5 minutes, I want you to withdraw south. Is that understood, Alpha 1? Sorry, Alpha 2, over. Understood. No, we hold it all of it. QRF, Alpha 3, Alpha 4, meet me L9. You'll be dismounting west of L9, climbing that hill and fuck him up from there. Punainen, lähdetään liikkeelle aina olla. You copy? Free copy, please. They're pretty safe, but there is no other building. See you again, Paul. Alpha 4, you're going to west of L9. Meet me there, you'll see me in the Hilux. Enemy is L7, fucking up. Mennään Alpha länteen, jalkautetaan siellä. Odotetaan, että Alpha 15 saapuu paikalle. Sitten nelosen kanssa kivetään mäkeä ylös. Oletettavasti otetaan kontakti viholliseen, joka hyökkää ihan tuota pelireunan. Let us know, because we're going to be blind coming up that hill. Roger. We're actually thinking we might take the high point Lima behind us so they can't get around us and above us. Oliko se tämmönen pelialue? Kyllä. That's cool with you, Alpha 10. Kysy etuun varoituksia, kun menee sinne. Joo, niin se taisi nyt varmasti paikassa. Alpha 10. Alpha 10, self 1. Go ahead. I'm looking to reposition my squad at Lima 8 so they can't get above and behind us. We saw Hilux move through the forest a bit north of our ship over the high ground. Rinteessä. Koitti, lähdetään mäkeä ylös. Tango 2, you still up? It's Tango 2 from. Be advised, Tango 2 is on Lima 8. Enemy Hilux L7, you wanna see that later? Oh shit, that's an enemy? Yes, enemy on that hill, brother. Please take care of that for us. Oh fuck, okay, yeah. Hyvä, sitten ryhmä. Alpha 10, Alpha 2, engaging enemy squad successfully. They are, they cannot withdraw from this area. Punainen on teistä itään, ehkä 300 metriä näette meidät kiivemässä ylös. 15-3. Alpha 15, off 3. Go ahead. Do you want us to climb the hill and engage the enemy? Yes, I want you to get, as soon as Tango 2 hits... Tango 2, you have eyes on that Hilux? 100% this Hilux is hostile, we're about to fire. Yes, you're good to fire. L7 bad, L7 bad. Tango 2 firing.
Alpha 3, Alpha 4, climb now. Let's get them fucked up. Spawn at the worst game, but I'm not saying that. No niin, suoraan teillässä limaa seiska vihollisen ajoneuvo. Alpha 4 is still setting up, we hit the rock, we have just all banished, we are going momentarily, give us 30 seconds. Silky smooth, alright, Alpha 3 is climbing, you better reinforce him. Fuksit up. Kävelkää nyt vähän vinoa. Hilux, you're short. Tango 2. Tank is somewhere to Tango 2, so try that way. Jatketaan eteenpäin. Lurch, if you can see where that tank shoot from. Ego ei nää ole. Se on toivottavasti se vihollisen ajoneuvo, minkä Tango 2 räjäytti. Älkää sit turhaan skylant, kun sinne south easti. Tango 2, yes or no? Missä se toinen porukka? Meidän ryhmää kysyt. Alpha 15, Alpha 4 is making the way up the hill now over. Fantastic. Dismount halfway up so they don't hear you with the audible. Alpha 3 is in front of you. Yes, we already dismounted. Ollaan etummainen elementti nyt nelonen meidän takana. Niin edessä pitäisi olla southissa suoraan pelkkää vihollista. Alpha 3, I'm parking my car right here. Kaikki etelään vihollista. Repeat 1-5, please. I'm parking my car in the bushes halfway up the hill if you need to quick retreat. Three copy. Joo, pannaan Whisperia päälle. Tuo avorivissa etiin. Ja yks vitoinen parkkeras auton puolivälin tarinnetta alas, kun tulee kukkuseinen paikka, niin west 300 meters along the ridge line of Lima 3. Just near Gold Road. Me paetaan, jos tarvii paeta. Gold Road, copy. Tango 2, are you still alive or do you get yeeted? No niin, suoraan right, savupilvi seuraavan maan takaan. Assume friendly ATV. Punainen jatkakaan vähän tää vasemmalta ja tuota bizarre position now. We're gonna struggle to engage. If you need to back off and readjust, do that. Alpha 2. Go for Alpha 2. I can see more enemy infantry moving in on the left. I want you to withdraw south. Copy, withdrawing. Alpha 10, Alpha 2, where do you want us to withdraw to? Siellä on vaudo ampuu suoraan itään meistä kukkulan päällä. Your mission is to preoccupy the two enemy infantry squads here while also maintaining an eye on Alpha the third American squad. Alpha 2 copies. What's your current strength, Alpha 2? We've got about 2/3 of a squad. Käännyt sit heti ainakaan skylainatko siellä vaan. Varovasti, mäen yli. Alpha 2, this is Alpha 10. You have two enemy Humvees moving north from Sierra 1. I am sending in God's strongest warrior to engage them. They are currently moving north towards Sierra 6. 10, Tango 1. Mikä suunta? Kontakti suoraan saat vihollista. Takava tulla. One second. Well. Mikä? Tuli vaan. Ei muuten oo. Vihollisryhmä suoraan istissä. Älkää ampako vielä, mennään vähän suojaan. Saat suoraan meillä, skylainoa. V-bed, successful V-bed. Whale, relay that again for loose up. Tini näin eteenpäin täällä, tuolla questin pyrkiolossa harjoittaa. Tango 1 has respawned to Fruz, and more importantly, update on contact, still S10, S2 as of 4 minutes ago, over. Pysykö siellä Westin kuopassa? We have contact on top of Lima 8. Tango 1, we have contact. Tuli yli otteet, Check in with Alpha 15. He will guide you in on what the counterattack is doing. Alpha 10, Alpha 2, enemy infantry occupying S4 currently. Alpha 4, Alpha 4, I need you to find LA, S3 spot, LA. No, I keep going with this. Alpha 2. Go for Alpha 2. Move to Fruzabad and occupy.
No, we just respawned. MashaAllah, Allah has put me back down on this earth. Alakbar! Alakbar! Where respawn actions, teleport menu. We can only go to Pilar. This is Alpha 3, back in one. This is Alpha 4, signing. Teleport to Pilar. There. Go to the teleport, people. Pilar lähinnä teleportti. Se on kilometri siitä perusapasesta pohjoiseen. Joo, älkää tällä hetkellä vielä mihin. Get inside the Hiluxes, gentlemen. Don't teleport. Don't teleport. Go with Hilux. Go Hilux. Orders as follows. Alpha go 3, Hilux, don't teleport. Move towards Papa 8. Don't have any meta. You're tasking what you mean, Tango 2. Yeah. Harass enemy forces. Did you lose your other? With long range fires, yeah. As well as prevent the enemy from moving further north with unrestricted. Alpha 3, can we go to Papa 8 and harass? Alpha 1, you're tasking move to the town first, Abad, and prepare defensive positions. Okay, where did that? Alpha 4, move to Papa 4 and await further orders. Alpha 10, Alpha 2, enemies have crested the hill outside Firuzabad, where my blue team is, or where I tell you I send them to. Odotellaan nyt Helsinki vähän tasaantuu, että jää... I'm pretty sure they just took one of the vehicles with a Hilux. So Alpha 2, can you confirm which hill? No niin, punainen. Nordissa Hiluksi, ottakaa tämä, alkaa mennä. Tavoite. Punainen saa. Kuulitko, mä käsittää tuli joku. Kyllä. Hyvä, toteuta. Missä hevetissä me oikein ollaan? Sininen, saatissa. Alpha 2, withdraw with haste. Including the other team, get into the town ASAP. You're literally only line of defense. Alpha 10, this is Alpha 1, staying under orders. Alpha 1, as soon as possible, enter Firuzabad and prepare to defend it from attack. Tästä vähän oliko sen? Missä vitussa me ollaan? Ihan pelialueen pohjoispuolella on tämmönen lentokenttä. Are you by foot, over? Joo. No, in vehicle 1, I've got myself, my medic at Filar, and the rest of them are coming from the north. Understood. Vielä tuon vasemmalla. Vielä on mitäs vaihtaa. Okay. Nyt on hyvä. Joo, elikkä Papa 8 on taas mielessä. Se on semmonen kukkula tuosta ekasta tavoitteesta North Westiin. Eli pitäis vähän katsella miten sinne pääsis ajaa. Papa 8 on tuolla hetkinen länsipuolella kaukana. Kyllä. Oli sininen ajettaan. On, mut vihollista on mahdollisesti siellä kylän sisällä, niin me ei voida ajaa sitä tietä pitkin kovin pitkään. All alphas, this is Alpha 10. Enemy forces are confirmed to be Papa 2 north 150 meters. Menikö se jo? Ei tästä. Olla siellä paikalla. Niin. Ei, mutta kierretäänkö me tuonne pohjoispuolesta viimakalle? Mä kattelen vähän karttaa. Eikö jäisi saa ajaa? Ei, me emme päästä siellä, katsotaan sen pelialueen rajoilla. Joo, pakko, siitä pakko mennä vuodelle. Joo. Esimerkiksi, että... Joo, mä en mahdollisimman nopeasti huudelkaa, kun tullaan tuohon Falarin kylään. Sen jälkeen voidaan alkaa katsella, mikä on semmonen rinne, että saadaan ajettua ylös. Charlie, Alpha 4, Alpha 4 short, for the tank will dismount the Indian buildings. Okei, itseasiassa toi seuraava risteys heti. Joo, nyt tuu. Alpha 4, say again. Alpha 4 is entering the town, will dismount the Indian buildings. Odotellaanko teitä vai lähdetäänkö suoraan? Ei, lähtekään suoraan. Correction, we are in Falar, over. That is perfect, I have new orders for you, I want you to move. Juliet 5, 150 meters northeast. Enemy rifle platoon is about to attack the town. Your task is to secure the eastern town. So eastern side of the town and ready to counterattack. Joo, ollaan ajamassa southwestiin. Toivottavasti toi Papa Vitosen kaivoskompleksi tulee jossain kohtaa näkyvä, niin voidaan tähdistää siitä. Affirm, move over to Juliet 5. Likely that enemy will soon move through Papa 3 and then north.
Your task is to prevent that. Yeah, helvetti. Ai se on toisella. Joo, vielä pitäis jatkaa kyllä länteen. Alpha 10, Alpha 1. Go ahead, Alpha 1. Gulf 4 is the mine building. Are there any other mine buildings in the Gulf area? Negative. All mines should be placed according to map markers. Roger. Alpha 2. Go for Alpha 2. I want an update from you every minute on what the enemy doing and how you're doing. Mahdollista. Seurataan tätä solaa. Tässä on jotain kasvillisuutta. Niin. Alpha 4. Go for Alpha 4. My radio operator just reported me. He passed through Papa 4 and he was taking shots from the southeast. You have be ready for enemy contact on your way to Juliet 5. If you encounter enemies, your task is to delay his advance and cause some casualties while maintaining your own distance, over. Matkalla papakaasilla ajellaan täällä näitä kukkuloita, moottori tykkää hyytyy ylämäkeä ikävästi. Okay, if there's any friendlies up there, let me know. Over. Kill the bomb. Alpha 2, go ahead. Enemies observed on the southeast in the hills. I'll get you an accurate thing soon, hang on. Alpha 10, my guys coming in from Falar had fire coming in from Juliet 6 to Juliet 7. Jos se on, niin meidän pitäis näkyis kaivoskohtua meidän edessä. Alpha 4? Vihallista mahdollista Juliet 6, Juliet 7, mutta no. Viissä meidän takana. Alpha 4. Mä vitoin, minkä mainitsin. Se on kivi. Iso alva-aukko itään. Ei ainakaan tässä näet. Tää on etelään. Kyllä se jossain kohtaa tuot tulee joku tie vastaan. This is Alpha 3. We are approaching the Papa area on the west. Ten, this is Tango 1. Go ahead, Tango 1. Ten, do we know where the enemy tank is? Do we know where the enemy tank is? Negative. Pääs hyppään hetkeksi ulos katsomaan, miltä täällä näyttää. Understood. Idäs näkyy jotain rakennuksia. Katsotaan oikein. On, mutta ei... Noista ei kyllä pysty sanoa, mitä taloja ne on. Osa on jotain isompaa rakennuskylää tässä näin. Noniin. Miten paljon kuin tommonen hiekkasäkki? Veikkaa, että me ollaan kuulkaas kilo ykkösellä nyt. Joo. Joo, ajoneuvo nousi. Joo, me ollaan nyt kilo ykkösellä. Alright. Tonne kyytis. Kaupunki näkyy suoraan tossa meidän etelässä. Enemy ANA forces engaging Fruzabad from direct south. Ja se on. Vähän kyllä sama paikasta. Parempi apuma paikka. Alpha 3. Oh, siinä on kivi. This is Trey. It's my understanding that the ANA platoon has moved off L8 and are currently attacking the town from Papa 2 and moving north. Your new orders are to move further east to a position of your own choosing where you can affect the mountain range just north of Papa 2 and Papa 3. Copy. We are currently somewhere in the western hills. We'll move southeast and try to
affect the hills north of Pavatu. Understood. Tuonne pitäisi saada vaikutus. Alpha 1. 1. Are you guys, have you guys made it into town? One occupies Gulf. I've got a guy on the ridgeline southeast of Gulf. Noin, saatiin uusia käskiä. Oh, fantastic, good work. Onko entinen? Alpha 2, what is your area? Ei paikka nyt. Ai. Sama. Auto on ihan kunnossa. Tango 2, enemies are surrounding town south. We're getting shot at from a new direction. That was the last. Papa 7, say again, Papa 7, enemy probable. Kohta saavutaan tuohon Papa 7 nyt tässä mun toivon mukaan. Sitten pitäisi kääntyä South Eastiin tuonne Kupasen suuntaan. Tango 2, please confirm. Nopeasti ihan alkaa katsoa, että se on mikään vihollinen tässä toisella puolella. Yeah. Papa 7, Papa 6 area, we just got shot at from there, we have left. Over. No visual. Understood, thank you. This is 3, we are somewhere on the Papa 7, Papa 6, Papa area. But currently not in contact. Did you hear any reports, any gunfire coming from your direction? Joo, tossa on toi. We're gonna assume that the enemy is not in that area, because it is extremely unlikely, considering that currently he has one platoon Kruge, south. Kruge. One platoon at Punainen on nyt Papa 7:lla, en häviöstä kaupungissa. Break. Jos me halutaan täyttää tuon joku ajohtajan käsky, niin Papa 6 on ehkä lähin, mihin me päästään johonkin ampuma-asemaan. Yksi vaihtoehto on se, että karskista toistetaan toi flankki tuolta ihan itäreunasta. From one's position on Gulf, it looks like the southeast ridgeline and the northwest ridgeline are currently occupied by enemy. Papa 7:lla ollaan ihan niinku melkein, no voi se olla Papa 5:n tuo mäki mikä menee, mutta tuossa on kylää meidän suoraan pohjoisessa. Se ei mun mielestä pitää olla tuo Gospan. We're not firing up that direction, it's way too far. Eli Papa 7:lla ollaan, eli mennäks southeastiin Papa 6:sta kotiin. Mä juoksin jo sinne päin, niin tota... Aftil. Lukka pras, saatu. Se on viis kutti. Elevetti. Ja sieltä nyt käydään mähinään sieltä kaupungista. Vihollinen hyökkää sinne kaupunkiin etelästä. Meidän joukkojohtajan halusta pystyttäis ampua viholliseen, kun ne ylittää ton Papa 2 mäen siitä 100 metriä. Kuitti. Niin Papa 6 on ehkä se lähin, mihin me nyt niinku päästään realistisesti. Joo. Jes, mä oma... Nyt nää revelit, et mulla on teidän vestipuolossa. Sain. Voi... Ei me mennäkään tohon tossa skylinataan vähän liikaa. Eli... Hankala, kun se on tommonen rinne. Melkein pitäis mennä tuota itäkautta sitten, et vihollinen niin. Menee. Tai anteeks, länsipuolta. Joo, onko niistä niinku tietoa, missä me tällä hetkellä? Lännestä puskee sinne kylään. Niin, mun käsittääkseni ne on joo. Eteläisessä rakennuksessa kiinni. Sä juoksit kumaa siitä, että täällä on japanjassa. Se on ryke. Jotta kyytis. Otetaan tulta. Jalkautus. Saa on mies. Ne ampuu hiluksi ihan tuossa tuskassa. Joo, enpä rupee sitä turhaa sitä rengasta vaihtamaan. Ryömi irti. Tulee jotain räjähdyksiä. Millä ne ampuu, ottakaa siirrytin ihan reilusti ja hajautukaa niin perkeleesti. Joo. Tää hiluksi jengi ottaa ihan turkkaa täältä. Kuitaa jostain. Pitää ammutaan sitä viereiseltä harjanteelta. Southeast, mäen päällä. Vastatkaa tulee. Puranen metsä saa pistiä lähellä. Kun
Kumpaani kunnossa? Level kunnossa. Hilksistä itään vihollista. Sain. This is Alpha 3, we are in close contact with the enemy at Papa 6, at least one ANA squad. Understood, good work. Working on it. Thank you. Tango 2. Oh, I see that everything's going well then. Set for Tango 2. What's your status? We've moved up to Lima, Juliet 6 or somewhere around there. Sorry, Kilo 5 even. We're trying to get eyes on Furzabad now. Half of that off tree. Tell. The entire squad of three has respawned. Where do you want us? Wait. Are we at St. Teleporter? So just in case anyone wasn't aware, any of the buildings with a red X on it? Enemy technical Papa 6. Alpha 3, the situation is as follows. Yeah, one sec. On the buildings. Ten, this is one. I can't. Okay. Twig, this is Whale. We lost fire superiority and we're out of ammo. We are disengaging and trying to re-enter Furzabad. Copy. If you are able to climb that hill on the side that we're engaging the people to your southwest, and try to get on them. If you want to come from their northwest, you might be able to catch them. Yeah, we'll give them one last flank. Why not? Copy. Thank you. 10-1. Current orders. Move to Kilo 2. Link up. With Alpha 15 here at Kilo 1. He is currently fighting an enemy platoon in between Papa 6 and Papa 7. Same as you engaged earlier. The enemy, for your information, on the combat field currently, the enemy attack on the town has stalled. We've managed to push them off now. They pushed in a negative. Couple guys. We have enemy contact pushing us from the south at Papa 2 going over the ridge in towards Delta right now. We have American squads doing that. Yeah, but it's doing fine. TLDR, vihollisen hyökkäys sinne kaupunkiin on vähän stallannut, ne on ottanut tappioita. Se on yksi vihollisen jalkaväkijoukkue Papa 6, Papa 7 välillä, eli ne, jotka tuhos meidät. Meidän tehtävä on edelleen hidastaa niitä tuolla pelialueen itäpuolella, korjaus, länsipuolella. No niin, spawnata aatot, mennään kilo 2. Okei, saatetaan päästä Polarin kautta nopeammin, kun ei ole oikeesti kuin tuota niinku alle kilometrin jalaa. Polarin ei, Polarin pääse spawnaa. We're around Juliet 1 now, we're going west left here. Noni, nyt spawnataan mehiluun. Understood. Perke. Concerning the enemy attack. Polarin liian lähellä on vihollisia. Ilmeisesti tuo Jaakko-alueella. The gun. Engaging. Okay. From Papa 2, yeah. It's highly likely that you will push a lot of his forces in. Well, let me know when you're ready to attack. Is for you to hit the enemy behind. So Alpha 4, new tasking. From Papa 3 and the west, seek and destroy enemies. Mutta vataa koukku. Roger. Yes, punainen kärkeen, sitten sen ehti punaisen verran ja... No niin, nyt me voitetaan. Kilo 2 lumilta. Ammo RPGllä heti, kun näkyy. Ei sulla ole. No. Sitten ensimmäinen näkymään kautta heti sitä kykyä. Punainen sai, poistuttiin tosta aukosta east puolella. Me lähdettiin northeastiin, niin tota... Ortellaan teitä päätiellä.
Kilo, you alive still? Kilo. Yeah, we're maneuvering. So we're gonna mount and follow you in here. They kind of backed off the hill. Just be advised, they might be looking your way. Ah, mä ei ollut omia sitten. Get away now, the back. Tango 2, this is 10, sit rep over. Tulee kans vasemmat ohi. Kuulosti vähän. No joo, meni. Pinskin. Keltainen meni. Tulee jotain kattia, mitä puree sitä. Tällä on varmaan. Tää on kyllä hankalaa ajaa ja lukee autoa samaan aikaan. Karttaan. Nyt me tullaan tohon Rasmanikke. Varmaan jo. Well, estimate location. Joo, ja ulos Rasmanista. Tässähän toi lukeekin. Oli se lähtökkä. Ryyki onko preferenssi, missä kohtaa otetaan offroadin länteen? Ei, paittakaa itse. Vaan sinne kilo kaks, kun se on pohjoispuolilta tullaan. Perkele, kun ei oo näitä huoltoasemia merkittää. Eikö sit siili tommonen vähän laitempi taas noin? Kyllä kakkosesta itää niinko ehkä voisi päästä. Ei. Twiggy, find some guys with their pants down. We're flanking them now. Good shit. We're also engaging the enemy tentacle. Okay, we hear you shooting. We're coming to your rear. Give me. Alpha 10, Alpha 4, Alpha 4 has engaged enemy on Papa 3. Fire team size, over. Nyt me lähdettiin siis Falarista, käännyttiin suoraan länteen, kun me ollaan Kilon nelosen eteläpuolella nyt käsittääkseni. Jätinkö me jumiin johonkin? Oltiinko me jo Falarissa? What is the enemy doing? Mikä vielä päin jumiin? Jäätiin vissiin jumiin. Köysikin. Meneekö nyt käypäin? Saanko nyt hinot? Alpha 10, this is Alpha 1. Mennään jalan, ajakaa edeltä. Go ahead, Alpha 1. Be advised, my 4 team is down on 1. Inside of Roosevelt, he's in fight, he's dead. Rest of us are in now, we are currently occupying the floor. Well, you're getting CQC'd! Understood. Do you have any contact with the enemy? One. This is 1, no contact with the enemy at this time. Over. Understood. Wait one. Tuli kyllä ovella kivi pistetty. Tai no, ei well, siihen pistetty ollut, mutta... Ylämäkeen kun ajaa, niin ei enää mitä nokana ollaan. Ei sitä enää millään totta. Tango 2. Send for Tango 2. How long until you're able to take out the tank? Olispa tunkki, mitä ei sellaista nyt ole annettu. Roughly near July 6, a bit northwest of that. We got eyes on Frizabad. We could push up to elevation 2351 east of Papa 5. But I'm aware that the enemies have reported near Papa 5, but right now we can't really guarantee our safety to push up, but if you want us to, we can. Okay, so you're unable to see the tank, correct? From our current position, no. Unsure exactly where the tank is. So the tank is... Tank is Lima 8 north. Yeah, kyllä me ollaan Falarissa, tossa näkyy hyvin toi tien käännös, niin. It's just below the elevation 3251. Alpha 1, new orders for you. Over. Alpha 1, ready to receive. Sieltä kuuluu ammuntaa tuolta vestistä. Joo, mä koitan katsoa, missä the enemy tank is currently distracted by our glorious second in command, and he's not looking along the road. Tuolla ne kiipee. Joo, näkyy. Confirm Alpha 1 rapidly reinforce Frizabad. Affirm. Please use as many vehicles as you can find.
Et lähde hakemaan, kun tuota, vähän se sieltä odottaa. No niin, käy kiikarasta. Vihollista saut! Noniin. Ajauttakaa, ajauttakaa niin paljon kuin lähtee. Sieltä ne näkyy ne skylinea, ammutaan sinne suojatulta. Se on totta. Etäisyys aivan pitusti. Joo, ei mitään maksi. Basis jo. Saako selviytyä tiirrytä vielä peitä? Ei, ollaan näin. Ei päätä mitään. Joo. Otetaan rever, otetaan vastaan rinneen. Me saadaan irti. Me saadaan nyt periaatteessa irti. Me ostaa Northfieldilta in the India. I'll love it with you, brother. Hyvä kuule. I am awaiting in heaven. Lähestyy jotain valkoista savua. Joo, näkyy. Joo. On. Four message over. Go ahead for it. Alpha 4 is now south of... Reveli jos tuonne ykkö lähetti jalksi. Joo, me yritetään saa lavattaa vielä, jos se pääsi irti. Ok, otetaan tulissa säästää ammuksia. Lähdetään tuota south east puolta. Joo, mennään. Me nyt sitten kahdestaan viivytetään vihollisen joukkuetta täällä. One of the enemy commanders and is a ISIS hit team is about to take out. Joo, kunhan me, siis me kierretään tuota east puolta, niin päästään ehkä lähemmäs. Joo. Etäisyyttä ei kyllä millään pysty mittaan. Ei pysty noin tosi kaukaa. Tässä toi oikein on. Kaikki toi mitä saadaan tehty, niin hidastaa niitä. Veikkaa, että se on kilo yksellä se vihollinen. Alpha 10, Alpha 3, message. Onko sulla ammuksia vai haetaanko sieltä kiloksilta lisää? Ei, kyllä mulla ammuksia, mennään vaan. Joo. Alpha 10, Alpha 3, message. Send message! Enemy lead squad at kilo 1. We are suppressing at long range and try to prevent them from advancing any further. Out. Understood. Keep up the good work. All alphas. It's Alpha 10. Enemy has begun attacking India from the northeastern direction. American platoon spotted. Currently only one element has been spotted. We'll update as the situation develops. Niin vihollinen uudistaa hyökkäyksen kanssa sinne kylään yhdellä joukkueella. Ne on amerikkalaiset hyökkäjänit sinne, mutta se ei ole meidän ongelma. Ei näy täällä. On, hei, tossa niin tota... Mikäs tää on? Suunta 220 näkyy meidän hiluksiin. On vihollisen ryhmä pöpöilee siitä. Mä veikkaan, että me ollaan vähän liian kaukana singolla. Alpha 10, this is Alpha 2. Jos sä siirryt tähän vasemmalle, ne kiipeää nyt tota rinnakka ylös. Ei ammuta, mutta näet kuitenkin, että siellä ne vipeltää. We believe them to be around Foxtrot 10 or 14. Alpha 10, Alpha 2 advise, I believe my guys in the town have perished. They have not been responding on comms, I've been trying to ask them. Understood. Random hiloksi meidän Eastissä. Okei,
Okei, siirrytään nyt nopeasti tuohon Southiin, kun viholle ei enää, enää meitä. Mennään vähän lähemmäs. Mennään mennä tuommoisen notkon suojaan ja sitten otetaan reverse slope defense tuohon nyppylän tälle puolelle. Sitten odotellaan vähän, mitä liikkeitä vihollinen tekee. Alpha 10, Alpha 2, message. Kyllä. Oletteko sitten kilo 3? Ei, kilo 4 lähdettiin just etelään. Sä pääsit siis irti. Hei, mä kuolin. Tuli jo uusi auto. Oh. Oh, sulla on pieni hinti, että siellä on aika paljon vihollista. Joo, huomattiin. The mission to defend Firuzabad is now a failure. We will begin preparing for the defense of the ammo depot. Alpha 4, what is your sitrep? Over. This is Alpha 4. Alpha 4 is still engaging. Alpha 3, section anti-burst, unchained. Understood. Keep them distracted for another 5 minutes. Then withdraw along Juliet 3, Juliet 7, up towards Kilo 5. Otetaan melkein kyttäysasemat tästä. Sä voit tähystää tuota Southwest Rin, että jos joku tulee ammut naamaa, otan tämän Southeast puolen. This is one. Can confirm the Americans have killed a hostage. Over. Understood. Alpha 3, have you left the airfield yet? No. Please send Sven to the flag. I need to prepare my guy. Sven's still alive. He's he's in town. Fucking giving it to him. Well, shit. That's great then, actually. Yeah, he's got a building rigged up with explosives and a dead man switch on, so he's, Do you know if he... You know what? Give him a new order. Hide until he sees a concentration of enemies, and then run into the middle of them. I think the enemies are well aware of his, positioning and are amassing to destroy him. Oh, well, that's perfect then. I will, I'll radio back with updates. Ten. Tango one. Ten, this is one. Ten we believe up. Our holy warrior has become vapor. Over. Understood. Tango one, you had a message. Over. Yeah, 10-1. Asking for tasking. We're going to defend Falar Mountains if you don't give us anything else. Over. Head over to Kilo 5, defend Falar. And all alphas that have respawned, my new intent, we will defend a line from Kilo 3, Kilo 4, Kilo 5. Menemme Kilo 3:lle. Prevent the enemy from freely moving north. We will defend this for whatever time I deem necessary, and then we will finally defend Reveli ja Stone on edelleen Kilo 4 etelään. Pari sataa ollaan tässä reverse slopella, jos viholliset tulisi vaikka näkyviin. Mitä haluatte toimitaan? Ten, this is one. Go ahead, one. Where do you want us fitting in on that position?
head over towards Kilo 4. Pysykää siinä, kunnes myö päästään Kilo 3. Be aware that that is, that is probably the most dangerous position. If you're unable to take it safely, head over to Kilo 3 east 300. Is there a possibility that we could head to Kilo 6, take a look at Kilo 4, and if it's open, make that transition with the Helix? Of course. Copy, we'll do that. 10-2, what do you mean 10-2-2, Southwest, suunta 200. To head over to Kilo 3, east 300. Copy that. Reveli, näettekö te sinne vestiin, sillä ne ei ole tullut sieltä vielä läpi? Ei nähdä, me ollaan suojattu vestin päin. Hyvä, sininen, menkää suunta 200, kilo 3 tuo huippu. Sininen suunta 200, kilo 3 huippu. Kyllä, muut, enemmän southwestit, muut otetaan kilo 3 vestipuolelta. Niin, eli kilo 2 voi olla hyvin tällaisia täällä. Niin oli jo aikaisemmin, missä ei sanota, että tässä kilo kolmosillakin tulee taas jo kontakti. They've been having LR communication issues, Lurch. Ei vittu huutis tuo aalto tuossa kiveen päälle vielä. Ottakaa ammukset. Niin, onko tonne nyt järkeä kaikkien juosta taas yhdessä klimpissä vai? Joku käydä vaan tiedustelee ennen kai. Sille. Joukossa onko toi aina mukavampi? Tarvitaan yliluo, joten muutenkin jos tulee kontakti, eikä me tästä karkuukaan enää päästä. Tämä on ihan tarpeeksi leveä muoto, niin painetaan sen, niin saadaan se jotta silmiä johonkin. Mä tulen täältä yksin perässä, sit kun te kaikki muut olette kuollut, niin... Mä voin kattella sitten. Mitä hoidat homman sitten. Hyvä. Reiveli Stone. Stone lähetä. Kato toi Skyline suoraan lähettiä, onko ne omia vai vihollisia. Jaa, oisko vihollista kuule? Yli kilo 2. Anna ku arvo. Joo, ihan vitusti vihollista. Sinko laulaa. Joo, kilo 2, ainakin 2 ryhmää. All alphas, enemy spotted at P5. This is Alpha 3, we got enemies at kilo 2. Two squads. Next on mean. Understood. Vähän vaja. Alla on olkot kanssamme punaa. Siinä taas tulee toinen ryhmä tohon meidän southiin, niin mennään mä enemmän tohon southwestiin. Siellä on muutenkin parempi suoja sitten luokotusta kohta. Hitaa siis vaan, Stone otetaan tonne southeastiin irti, niin jäädä elonkin vielä. Southwesti Skyline on porukka ihan vitusti vihollisiin varmaan. Kyllä, se on se ryhmä mitä me ammutaan täällä. Sininen kanssa kontaktia tulta. Yes. Mutta on sitten ehkä vähän vaihella niitä asemia. Kaillaan näissä samassa potissa kokonaan. Onko noin jotain tähtäämiä tai jotain, kun niin tarkkaa tulta välillä? Oletetaan, että on. Kiertää vähän tuot Southwestin kautta, jos saataisiin pari kylkisoppia lisää. Jos sulla oli jo granaatteja, niin sä voit jättää sen tuubin vaan tähän turistaan kantoon. Joo. Tango 2. Kannetaan nyt toista, jos sattuu vielä, niin tämä kuulaa jostain.
tiputtaa sit tosiaan jaksaa. Saa kyllä tulla ihan ilmoittaa, että oot kiloa kakkosen länsipuolta. Kävellä tonne ilman, että kukaan näkee yhtään mitään. Tummenen southwest. Autot lähtee rynnäköimään sieltä lännistä tänne päin. Tää on pituusta porukka. Up 10, up 3, message. Go ahead. A and A platoon at Kilo 2, pushing north on the extreme west edge of the game area. Alpha 3 is engaging. Understood. Tango, copy last message. Go for one. Enemy platoon is moving north of Kilo 2 along the edge of the map. I want you to head over towards Romeo 1. Find a good position on your own. Do not go like on Romeo 1 exactly. Pick a position. Do use your fire to prevent the enemy from moving north. Auto ajaa meitä päin koko ajan. Happy last pick in the map. Autos. Joo, siellä on liikennettä, ei. Murehditään siitä, jos me jäädään eloon tästä reissusta. I got eyes on the... I can see... Odota, tarkistan. Vihollista! Odota, suoraan pohjoiseen kivellä, vihollista. Odota, varmaan ammuta tonne kilo ykköseen, mä vähän peikkaan edelleen. Siinä kivellä on kaksi ajaa, ammuta ne. Hei, vihollinen tulee sautta läpi. Mitä helvettiä, ne on tossa mäen päällä. Go ahead. Vihollisen hiluksen. They're gonna be white smoke. Smoke enemy is pohjalla. Ei, vaan se ihan päällä. Vieressä. Täällä on yks mais. Kuka vähän irti, jos pystyt sitä. Autot tohon kiinni, niin ne on nyt siinä kaikki siinä mäen takana käytännössä. Ei siinä ole kuin yksi ryhmä, me ammutaan nyt selkään. Yksi teillä on otettu vihollis. Olispa kiikari tähtää. Lisää vaan tuli tuosta sinne, ammutaan noin. Hey, just engage the formation that was shooting at that white smoke and the enemy high lux. Kaikki vihollisia. On kaikki vihollista. Okay. Niillä on hiluksia kanssa. Gang spotted, okay. Bomb 6. Copy. Tango 2, you copy that? Palkataan ne siirtyy tänne kukkulan toiselle puolelle, niin omat saa ampua. Alpha 3, you've got like 2 infantry on the top of the ridgeline, just above you to your west. On the southeast face. Whale, are you at K5? Whales ne hoitaa haavoittuneet siinä kivellä. Okay. Joo. Why is there so much gunfire? Ammutaan siitä pois. They're shooting at the enemy, dude. Tango 2! Alpha 4! Where are you? Kiikaroin. Valkoisen saapun vasen reuna, yksi haavoittunut, yksi vihollinen hoitaa. Vihollista, kypärä päässä. No niin vaan. Tulta. Yes. Ne meni mulla kanveeseen. Tuli se sit, kun tänään näe ketään. On, se tulee. Saavusta tulee ulosuus. Enemy squad moving from the tank. Pop 6 are starting to move southeast towards floor. Have you identified what nationality they are?
3, 2, 5. Understood. We still have no eyes on the Savun oikealla puolella on 2-1 meni just piiloon. Kivellä liikkuu. Kiikaroin. Kive päälle. Kyllä, oikein. Hyvä etäisyys, hyvä etäisyys. Asut just niinku oikealla korolla. Ammut se millä, 4 vai 500? True. Vähäräsi. Sataa se, käsi. Ai jaa. Hyvä, ne meni sinne, hyvä, ne pakeni siitä. Joo. On, siinä on yksi vielä riikkuu siinä kiveen vasten näkyy. Tulee just skyline aihe just. Vajaaks 10 metriä jää. Toi oli hyvä, meni mäen taakse piilo. Joo, hyvä. Joo, tilanne on nyt vähintäänkin sekaava. Nyt vähän sekoittaa ainakin. Hyvä. Pakko lippaa tässä kohtaa, jos on sellaista. Joo, no mä oon valmis, mulla on 7 luotia jäljellä. Oikea puolinen kiveen, se on takana joku vielä näkyy. Se on vihollinen. Is 6 men strong, we are just south to the final. Koro 10 metriä, sä asut siihen ison kiveen edessä. Westi oleva mäki edelleen vihollista. No. Mulla on ammukset loppu. Tota, mikä su... Yes. Me otetaan... Sanoisin melkein, että otetaan irti tässä kohtaa, kun voidaan. 3,5 Okei, 3 on reistattu, jos palmataan yli. Lähetään South Eastiin, yritetään päästä elostelta. AK on paska ase, mutta olihan toi kiva. Oli, oli. Olos vaan saapas. Mä olin yllättynyt, ennen huomannut meitä, niin... No kun ne oli taistelussa, kato oman ryhmän kanssa sinne toiseen suuntaan, ei ne varmaan tajunnu. Toi oli vihollisen panssarivaunu. Dentistry. Go to entry. Half of our squad respawned, we are taking a car to ammo depot and half of our squad is somewhere at kilo 3. Understood. Mikäköhän tässä nyt on se peliliike? Mennään varmaan laakson pohjaa tänne tiellä ja yritetään irrottaa tuosta pitkin pohjaiseen. Onko tällä hengissä muuta kuin minä ja Akaits? Reveljas tuonne edelleen täällä vihollisen eteläpuolella. Okei, okay. Se vihollinen oli yrittänyt ohittaa meitä. Se vihollinen oli jo tuolla Romeo ykkösellä menossa, mutta ne tuhottiin nyt sinne. Yksi anaryhmä siihen. Me ollaan edelleen Akaitsin kanssa tässä kilo 3:lla. Reveli sai, meillä on punaiset ammukset, yritetään ottaa irti tonne tielle ja sieltä sitten pohjoiseen löytää täydennystä. Half of Alpha 3, sorry, Alpha 1. My new... Okei, respat, me tullaan johonkin Romeo Vitoselle ja katsotaan sieltä saapuisesti saattiin. Over to defending the ammo depot, it is not feasible for us to delay the enemy any longer. Any forces still in the area should try to maintain contact with the enemy. That being for Alpha 1 and Alpha 3. Maintain contact so that the enemy cannot advance freely without us knowing. Alpha 4, you need to get your squad to the north as soon as possible. Yes, käskyt hengissä, ketkä on siellä, niin pitää kaa kontakti vihollisia yrittää estää sitä enemmän. Päästä saadaan joku kuulutus. Sitten kun päästään tuonne tien viereen, niin kun mulla ei ole ammuksia, mä voin mennä ehkä 50 metriä ekana. Sitten jos mä kuolen, niin... Alpha 4, radio check. Lippaa tai pari lipasti. No, pistä yks. Alright, good. Just checking. Meet me up for Lar, we'll go from there. Ah, mulla on tietenkin kiväärikranaatteja, mutta... Näillä etäisyyksillä. Mä pistän taas kokeillaan. Yeah, there's crates in the middle of Lar. Rearm on them. I'm bringing your AT&MG. Sitten siellä kilo ykkösellä on edelleen se vihollinen istuu. Ei oo mennyt minnekään. Fantastic. Be careful. People could be overwatching. Do not stand out like that. No ei jättää ammutapuotille kokeillaan. Mennään Romeo Vitoselle. Roger, right. Ottaa tätä. Nyt kun olisi niitä miinoja, voitaisiin pistää tuohon tiellä. Ollaan valmiudessa semmonen, että ajetaan Aatulle Romeo kakkoselle ja laitetaan pestilaita tukkoon. Se on semmonen hurja idea, jos katsotaan. Päästään kuitenkin kivasti katveeseen. Jos on pommeja tai IED tai muita, niin voitte kylyvää sinne, missä olette. Laitatte varmaan laittaa vettä. Eli tästä kilo 3:lta tullaan pois vai? Sainko oikein? Joo, pitääkää se, jos se pystyt pitää. All squads, whenever your tank appears, we now have Tango to back on and I'm ready to shoot it. Make sure you call so the Tango 2 team to go poop boop. Joo, erumma.
Ei näy lännessä ketään. Ei. Otetaan nyt rivakasta tohon tiellä ja kokeillaan onnea sit siellä. Niin, oliko tää nyt varmasti vihollisista tyhjä vai? Ei. Alpha 4, I'm almost at Falaro yet. Osa olis omiin sen vanhaan näin. Ei oo IED-tä hiluksessa. Alpha 4, I believe we are just passing Juliet 6, over. Copy. Oliko sä Tromoin eloo? Joo. This is 3, hard asteroids is at Romeo 4, we are pushing south-southwest. We are trying to hold the western edge. Fantastic, keep doing that. Tuo Rome 1, like we see bunkeri. This is Tango 2, we're attempting to move to, from kill 9 to kill 6 extra guys in this tank, wherever the fuck is. Kaikki muut menee ekana. Just some general news, we are yielding Ferus Abad. The enemy has taken the city. And I believe the other sections are currently retreating as well, over. Get those south this map, Pala. So, Oma. Suunta... All alphas. It's Alpha 10. En ole kyllä välttämättä. Suunta 101. Alpha 1 will be creating a minefield from east of the MSR. Towards Kilo 8, niin, and then basically any greenery or houses in the valley near Kilo 8 should be considered dangerous. It is still safe to move along the road. Mä olisin kyllä edellä huolissani sitä vestistä. Pitäisikö meidän äkkiä tuonne saatanan mäen päälle? Affirmative, Alpha 4 is walking over. Tuota Northwestin kautta. Oh, you don't have wheels? No, we left our wheels next to Juliet 7, over. Fun, okay, I will come and get you in a car. Roger, thank you. Ilokkaan sillä on pomme, eli pitäis semmonen etäisyys, jos mä astun IEDC:hen, niin sä et kuole. Oi. Me ollaan nyt kilo 7 etelään, ehkä 400 metriä. Alpha 2. Jos vaikka päästäis sille meidän autolle takaisin, niin se olisi hyvä. Siellä on ammuksia. Alpha 2. Hiluksit, go for it. What's your status? Dealing with enemy contact. Where? Ja katkaa se vestilaita sieltä, että jos sieltä tulos on välittömästi. Ja sitten jatkaa saattaa. Alpha 4, I'm heading east of Falar, where you at? Kaitsi tähtäimet 800. Alpha 2 is currently south of Falar 1. Copy, coming in with the Hilux, don't shoot me. Kuinka ne pääsit tuolla kohdealueella sinne kylään vielä? Understood, Alpha 2. Give me special information on the enemy as you can, when you're able. DNA, Alpha around two, a squad size. Copy. Tää on paha ainakin spoilaa noin. Joku ampui singolla meidän vestissä. Joo, kuulin kanssa. Tulla makaa Sami Kiikari. Thank you, too. Käydäs kattomassa. Ei, Sam for Tango 2. Radio check it out. Thank you, sure. Tango 2 interrupted. Do we have any idea where the tank is at all? Kilo 4 just got reported in. Call him. Joo, olihan mulla näitä lippaita täällä taskossa enemmänkin, mä olin kattonut vaan väärin. Paljon sulla on? Tango 2, move to Kilo 6. You should be able to see it. Okei, okay. Otan noin kolme lipasta mun repusta, niin sitten ollaan aika tasa. Ne oli vaan tota eri laatusta, niin ne ei näkynyt tossa. Joo, sain, kiitos. Kun tracerit ja normi erikseen. Eli tracereita on 7 lippua. Noin kuin 900 metriä tästä. Mä pistän aika surutta menemään itse ensimmäisen kontaktin. No, eipä me tänne hiljaa kalta sun tullaan. Ei mennä näinkään respawnin niinku täysillä lippuun. Me vei... Onks se väistipoikki? Kaan, että me ollaan nyt jossain K8
kilo kolmosesta itään. Kilo kolmosesta vielä kukaan meitä tappanut. Seis. Hiljasta näyttää olevan. Hyvä. Omia edessä. Kamasti sinne saatte etenemistä tuota armikaa, mikä siellä on tullut. Joo, tuossa on oma. Jallinen istuu siellä. Oma edessä. Ykkösellä me ammutaan hajaanesti sinne suuntaan, mutta ei täällä mitään tapaa. Tango one. Se joku oma ryhmä meistä sinne norttiin. Ellettä otte sitten. Auto liikkuu, kilo 2, kilo 1. Tango 1 reporting inflicted heavy casualties on enemies. Siellä on meidän auto. We are disengaging. Probably a squad or two squads in the kilo 1 east area over. Fantastic, great work. Hyvä, se on hyvä. What's your ammo count? Rykäri vielä, oliko sun sijainti suunnilleen mikä? Enemy ANA squad moving north along the western ridge line, R2. Romeo 4, Romeo 3, poliisi kivä. Maybe between K2 and R2. Niin ohjassa. Kilo 2 ja Romeo 2 välillä huudettu kontakti tuolla piikkikässä, eli tuota Akaisi, otetaan silmät tonne westiin, sieltä osattapi tulla kylkeen kohti jotain. Joo. Sinne harjanteelle on sitten semmoset 500 metriä. We got about 100 rounds left, over. We are in the Kilo 2 area. Understood. In that case, I believe Alpha 1 needs to work on their identification. And Tango 1, I want you to move back to the airfield and rearm at speed. Mä oon jappi etuun aatolla hämistä suussa tullut. Tango 1, did you copy last? Tango 2. Same for Tango 2. Have you been able to engage the tank? Negative, not seen this tank, but we have eyes on the tentacle on kilo 3 or 4. We're about to engage, unless it's friendly. No, bye bye, mister. Kilo 4 confirmed not enemy. Tango 2 is engaging tentacle, we have no idea, eyes on the tank, if anyone sees it, please don't know. As I pass, it's nice, mister. Yllättävä tapaaminen. Mä luulen, että olette jossain tuolla kilosen päässä, mutta no ei se mitään. Sitten se on Reveli ja Stone, törmättiin siniseen partioon täällä, liityttiin ryhmään. Kuvaa, pitääkään se. Pitääkö yksittäinen vihollinen, ei ole välttämättä edes vihollinen. Tuo on kyllä omaa tuolla, mikä on tuolla Romeo 2. Jees, mä alan kiikaroida tuonne salttiin tästä. Kilo 2 välissä joku omaa tuolla Skyline. Se on Makatsoni, että Rosko mä halusin. Joo. No niin, suoraan eteläsi kilo 1. Ollaanko me vielä niin pitkällä kilo 2? Että Romeo 2 on ottaa. Korjaa Romeo 2, mä luulen, me ollaan vielä Romeo 2 pohjoiseen. Voi olla, että olette pikkusen pohjoiseen. Me katsotaan teistä nyt suoraan tuonne westiin, ja te olette meidän tasolla. Me ollaan kilo 3 huipulla. Kerro. Te olette Romeo 2 kilo 2 just puolessa välissä. Se varmistaa, onko se omaa vai... Mikä kompassi suunta? Noin. No joo, omia. Ne on omia. Ajoneuvo menee vierestä ohi. Jes, ei tullakaan taittaa asemat. Joka on vierestä ohi sitä länsireunaa vaan. Jatkaa pohjassa. Mä tiedän, onko toi nyt omaa vai vihollinen. Lopetapa se ampuma. Joku duskaa tuossa oli. Ei se oma ollut. Ketä on tuolla laaksossa? Ketä noi on? Omia vai vihollisia? Turja väli tähän, ryke tähän välittömästi tuu kattoon. Siinä meni niin duskaa tuon pohjoiseen kohti noita öljykenttiä. Että... Semmosta. Voi olla joku ana-ajoneuvo. Mä näin vilaukselta sen. Se ajaa nyt takaisin pohjoiseen. Kukaan huipulla vihollista. Siis tuossa laaksossa nyt on yksi oma ajoneuvo. Duska ajoneuvo vestissä sinne norttiin tästä oma. Alpha 2 reporting. Vihollis tuolla Romeon huipulla. Onko se omaa? Syrup is as follows. Enemies moving on the western ridge line. There is about a squad full of ANA. We are going to cease their movements or try. Vihollista etelään savupatsaan edessä. Toista vihollista etelään savupatsaan edessä. Please give me locations of the enemy
vihollista. Joo, tuolla on vihollista muuten tuolla kilo kakkosen huipulla. Kilo kakkosen huipulla vahvistettu vihollista. Takaa itse, tulepas tähän, niin ammutaan sinne, sinne on joku 800 metriä. Tango on reporting EI Romeo 2. No siellä niin. Näkyy niin skyline aamu. Vihollisia. Mikäin Romeo 2 area over. Tango 1, I'm using some area. Ei oo Romeo 2. We kind of ran over some enemies at Romeo 2, so we're almost back. Understood. Onko siellä joku oma auto nyt, koska se oma auto niin ajatte viholliseen. Tää on mun yhden signalla ja... Mä ryhmuskesin. Joo, vihollinen irtautuu. Kai se nyt sinä omaa ryhmä kiinni, niin suppressoidaan vielä hetki sitä vihollista ja sitten tuli seis. Sain. Stone, etelä vihollista, Skylina. Joo, niin ne pööpöilee niinku ton palavan auton ja ton kaivannin välillä ne pööpöilee. Joo, täällä vihollista vai? Joo, jos siellä näkyy jotain, niin on heti. Joo, kun sinne niinku hyökkäs. Joo, siellä on taas southwest ja just siellä. Vähän näyttäis menevän yli. Joo. Mä voin tähystää kiikarilla. Kaitsi siinä bensaa luona, niin ne on vihollista. Yksi niistä kaatu nyt. Se bensassa on vielä toinen. 5 metriä vajaa, mutta aika lähellä. Yes, it's K4, it just killed another people about 1 minute, or 2 minutes ago. I don't know if you want to try to get a shot from K6. Yes, meni piiloon. We're on K6, we do not see any tanking people. Okay, yeah, it's on the decline of K4 away from you, so you might not see it. Se on the eastern side. Joku 700 on lähempänä oikeita rangeja. Nyt te tähtäilee tänne. Taisi päästä kuitenkin suojiin. Tango 1, go ahead. Tango 1, there's enemy contact preventing access to the west side of the map at R2. Do you want us to harass them from the front, or do you want us to go to the other side of the map at Kilo 9 and start working the east side? Over. I want you to harass the enemy, because we have no enemy spotted. We don't expect them to be there either. Näkyy! Sininen teistä south-southeastiin, vihollisen ryhmä Skylina. South-southeast. Vihollinen on tuolla. Se on vihollinen siirtynyt sinne kiloon neljään. Se on yksi äijä kuollut, oikein vasemmanpuolinen äijä on kuollut, oikein elää vielä. Meni piiloon. Joo, vahvistan kiloon neljään vihollista. Sitten tuonne kattoo sitä läheisestä autosta, olisiko siellä saamuksia sulla. Joo. Roskeja makaan tilanne. Copy. I'm gonna head over on Hilux and try to spot or run base for you. Siili juoksee nytten, mistäs me lähettiin?
Rasmanista southwestia. Ehkä varmaan tuonne Ristoon 4-3 aluetta kohtaan. We're thinking about putting some mines at Romeo 4 and Romeo 5. Eli vihollisen ryhmä Kilo 2 ja Kilo 4 molemmissa paikoissa. Go ahead with Romeo 4. Romeo 5. Joo, armitaan, mä kiikaroin tota South Eastiin, sä voit keskittyä sinne. Kilo 2, Kilo 4. Voitte. Niin, mutta me voin ottaa tämän South-East-sektorin, sä voit kiikaroida sinne länteen. Se vaan niinku kattelee jonnekin ihan vittu, eikä niinku kato niitä vihollisia. Pitää ne ampua ja ottaa pyssi saatana. Alpha 2. Jes, tota makaa ja ketään siil silloin mä tuon hakemaan. Sifrip is, we are about Hawk no, Squad, Romeo 2, enemy was at Kilo 2, we have eliminated a large amount of them, they have withdrawn, it seems. Lähin Romeo alueelta tulemman nortti. Understood, good work. So update from Tank 2, engaged squad on Kilo 4, so the whole platoon is... just on the ridge line southwest of Kilo 4. Enemies. Rasmanista eteläpuolella kyllä. Wait, Tango 2, how are you rearming? Are you driving back to this? If we're orbing on our position, then we can actually see where this tank is. Kilo 6 has no eyes, so I'll cross it. If we've got an eye position that Ken recommends, then we'll try it. Alpha 2 will help you hunt and kill the... Enemy tank, I will get you more ammunition. Sorry, mulla oli vaan mikki mutella jo. Need more F rockets for dark. Joo, mä oon tässä kiven takana, kunnes se lakkaa. Mä tuun sit sinne rinteen taakse suojaan. Green update on enemy tank position. Last seen Kilo 4, but that was a while ago. We have not seen it so far. Kilo 15 is on the, Alpha 15 is on the job. Break, because enemies are maneuvering from Kilo 4 airborne. Understood. Thank you. Good work. How many do you see maneuvering? Jos meillä on nyt joku ryhmä siellä tuota Kilo 2 tuota huudeilla, niin kuin näyttää olevan, niin sen pitäisi puskea nyt, kun se vihollinen irtoaa. Joo, meillä on yksi mies täällä, että ei ihan puske. No, mä hyökkään. Eikö mä näen siellä kolme tyyppiä siellä takakkustelle. Kill. 10, this is 2, another squad of A&A on the Kilo. Pistin sulle pari lipas lisää reppu. Firing upon the Leo, we're withdrawing again. Another two squads, maybe one squad of A&A on Kilo 2, Kilo 1 hills, firing upon them, they are withdrawing. Understood. Tango 2, how's it going? Being rushed right now, enemy pushing position. Where are you guys at? Great. Think kyllä nää mistä. This is one, go ahead. Hold comms. Attacking, most likely the American platoon is attacking towards Kilo 6. Union orders, move the position where you can engage the enemy that is around Kilo 6. Engage enemies around Kilo 6, copy. Tuota, kukaan meillä oli hyökkäämässä sinne Kilo 2, niin läpä hyökkäkkä, sillä vihollisen ryhmä sai just vahvistuksia. Eli vihollinen ryhmä täytyy uudelleen Kilo 1, Kilo 2, sillä on kokonainen ryhmä nyt. Saika rykee. Vihollinen uudestaan hyökkää Kilo 2. No, it's likely the enemy's gonna reach there before you. Ulos avormi saapuu. Takaisin, mutta tämä on meidän viimeinen lippallinen tonne, että jos me nyt vähän hidastettaisiin. Copy, then we'll go Kilo 9 and we'll fight from there. Alpha 4. Mikä se etäisyys on? 800 ainakin. New orders. Kerro. Roger, I'm putting myself south of the ammo depot, south of the mosque compounds, over. Understood, be aware. Se on vihollisen ryhmä, kuule. There's a shit ton of IEDs over there. Roger, out. Up to Tango 2, we must pull back from Kilo 6. Shit ton of IEDs. Mounted salt. Yeah, full American 2 Kilo 6.
We advise that the tank did push onto Kilo 4 to the left. Or surface Kilo 4. South east, alarinteessä, vihollisen ajoneuvo, vihollisen ryhmä. No, siinä sen auton takana jo piilossa. Älkää kai sieltä suojaa. Go for Tango 1. One second, I crashed. Head over towards Romeo 6. Enemy will infantry will soon begin attacking from Kilo 6. Viimeinen lipas. Your task is to suppress enemy forces for as long as possible. Armi kai meet loppuun ammukset täältä, peitää ottaa irti ihan just. Joo, vähän sama juttu. Se viho, joo. Mulla on ite viimeinen lipas tässä menossa. Meillä on kolme kummalla. Okei. Okay. No tossa on South East alarinteessä, siellä on vihollisen ryhmä, auton kaa hautettiin pariin. Selvä. No jos me ollaan nyt ihan voileepäin tässä, niin sit kyllä lähdetään irti nyt samaan tien. Joo, otetaan, no meillä on autot tässä, turhaamme tässä. Joo, suuntaan 50 irti. Joo. Stone, otetaan ajoneuvolla irti. Joo, rykää, me irrotaan nyt, koska me jäähän tässä nyt semmoiseen ristituleen kohtaan, että kuollaan, jos ei tule pois nyt. Totta kai. Tuleeko me sinne kohteelle asti vai minne? Siellä oli ihan selkeät liikettä. Ne skylinea siellä monta tyyppiä. Luulen, että se hummeriporukka aika hyvin. Missä on lähin ammos täydennys on ehkä se oikea kysymys. Voi olla respassa. Lähdetään pois. No lähdetään respaan sitten. Iloisilläkin sitten jo. Ilman ammuksia mitään tehdä. Skylinea on porukkaa. Varoa niitä puskia. Ainakin viisi. Se on ne kivet tässä kyllä pelottaa, ettei jäädä taas jumiin. Molemmat on pahoja. Tosin, se pelasti meidät kuolemalta. Odotin sen, että lähti sitä mäkkeä lasi. Tonne vihollista. Ei saa sinällään valittaa. Valmiina avaamaan tuli joo. Turkuvaa kiva. Nosta! Op. Nosta ja vasemmalle. Just tommosia pitää varaa. Nosta vielä. Tango 2, tank is still climbing K4. Enemy tank has been spotted on K4 together with an infantry squad. Copy, guys. Tank 2 is off station. We got fucked up from the tank earlier. We're rearming a mobile launcher. We'll be back as soon as we can. Give us a position where we can see it. Yep. There's a lot of enemy infantry. Might be better for you to go that dude kill that, but let me know as soon as you're good, because I can currently see the enemy command guy and I am gonna shoot him with an HGM. Olisiko tuolla Lambertilla jotain ammuksia? Tietääkö kukaan? Jääkö vajaaks vai yli? Ammukkuu nyt en näy. Kilo ykkösen tulee tänne peiseriin. Nosta. Hyvä, nosta pahaa vielä. Kuotti osuma. Irti sitä asaimusta, ampuu tarkka tulta. Charlie Charlie, this is Alpha 4. Go ahead, Charlie, Alpha 4. This is, Charlie, we have any sniper. Sticks, dude, what kind of fucking robot was that? Sorry, I say again, we have an enemy sniper team somewhere around Kilo 6 watching northwest over. Yes, good copy. Paper. Enemy sniper team is west, 100 meters west of K6. Ollaan vissiin Rasmanissa, jos nyt on kattonut oikein. On K6 accurate. Also, K4 joo, has enemy oikeakin tank. It is cresting now. Liikennekyltä. Please don't overexpose. It looks like he's gonna take shots. Roger. Where's tank? Where's tank? Where's tank? It is sitting on K4, cresting apex site K4. It is now driving across the ridge west towards K1, skylining like an asshole. Tuolla on tarttu mennä. Mun mielestä me ollaan menty jo ohi tosta lentokentästä. Joo, se on heti Rasmanin jälkeen. Maasta näyttää vähän semmoiselta, että... Ja mä edelleen varoitan tuolta Kilo 9, jos ei noin oo omiin, niin... Voi alkaa tulla selkää, jotta... Ja tuota, on siellä Romeo 2, sillä on vihosta.
kilo 9. Siellä näkyy lentokenttä loistavaa. Tango 2. I have a priority target for you. Are you ready to fight? All Alphas, this is them. The enemy ANA platoon is currently mounting up. I'm expecting them to begin their attack shortly. Be aware that the American platoon at Kilo 1 has all their vehicles ready to push. They're attacking now. Enemy tank is on the hill. Careful, guys. 10, this is 2. We just all respawn. What are our orders? Ammo depot, as soon as possible. There's currently an ANA platoon on the move attacking. I'm on. Yes, sir. From what direction? I need more ammo. Oh, they are attacking from Kilo 1 towards Romeo 5. Enemy tank is also on Kilo 6. Do you have a grenade launcher? Working. Have you had to compete with ammo depot? Because I don't know what that's. No, kokkela tässä on vastuksen, kun tulleen tää. North. Taitaa ammua meitä Kilo 9. All of them are there with their Humvees. All of Alpha. The enemy platoon is attacking in the valley that's northeast of Kilo 1. Most likely his goal is either Romeo 1 or Romeo 5 to try to dislodge the defender that's here. We currently have Oleksin kaikki. Mines deployed in this area. So, Alpha 3. The enemy has dismounted at K3. Ruken, Päiväli. You can continue defending your position if possible. If not, then withdraw to the ammo depot. Full 2 squads have dismounted K3. Americans. Päiväli plus 4 muuta täydennettiin basesta. Ollaan taas valinnut toimimaan, mihin haluat. Twig Whale, do you think the tank is going to watch us if Tango 1 flanks west to R2? Nyt on kyllä sellainen tilanne, ettei kannata ajaa sillä autolla sitä päätä. It's K1 Eagle peeking at the top, so I'd say try it. Break, do it. It's firing. Päästäis siihen Bainsikselle, mikä on ammodepotista norttiin, ja sieltä maastonsuojissa sitten. Luulen, että päästäis vielä. Te pääsette varmaan päästä klaan. I'll meet you there. Yksi vaihtoehto on, me voidaan ajattaa tuonne Romeon neloselle kanssa tietä pitkin. Sinne pääsee ihan suojassa. Joo, se voisi olla ihan hyvä. Ajattelin, me ei päästä sitä ammodepottia puolustaa sieltä. Meidän pitää jatkaa jaksi. Joo, lähinnä, että onko järkevämpää olla tällä puolella, mistä me päästään oikeasti tuonne, vai yritetään puolella tätä maastoa. Se on, riippuu mitä se vaan on näkyy, sitähän ei tiedä. Joo, mutta mennään nyt tuonne Romeon neloseen. They have a full infantry team protecting the tank. I don't know where L9 is, dog. Hug map border west till you get to the fucking MSR by Faruzabad, then come back. We don't have AT, I'm engaging infantry. Oh, okay, if you're engaging infantry, then all of the infantry rush towards K3. Mutta ei vahvistukset paikka Romeon kolmoselle tai jonne. Full car flanking from the extreme west will try to intercept. Ja Reveli rykee kuulettani tänne Break! Contact just dismounted. K8 close. American platoon. Understood. Okay. Alpha. Tästä kannattaa tänne laleen saariin. Meitä ammutaan jo. Fantastic, up for your defense. Tango 2, I can see you on the road, and you're southwest. Fistiin piti päästä. Edessä pitäis olla semmonen notko, mihin me päästään suojaan. Alpha 3,
your current tasking, prevent the enemy A&A platoon from seizing Romeo 1 to the best of your ability. No niin, nyt ollaan suojassa, eli mietitään vähän. Kilo 3 on vihollisen hallussa. Alpha 2, if you're still alive, you have the same task. No Romeo 4 on suoraan Southiin, kyllä uskon, että sinne päästään. Vedetään tosta. Ja siellä nyt suoritetaan vähän tiedustelua tossa. Saisko medikillä, että mä verta? Alpha 10, Soft 1. Paikkaa mua muuten. Yeah, they've... Tähän on loppuryhmä luos. There was 4 Humvees. Make sure you count all 4. Makkaan on just rehtas. Also, enemy commander is running down in the Humvee to come over there. I don't know if you guys want to try to rush over and catch him, but he's coming in from the west right now. Pitäisikö sitä kuittaa? Joo, suoraan Southiin, joku 1.5 kilsaa on vihollisen ryhmä. Korkeimman vuoren huipulla näkyy. Laisa paikka sit se ees. Disengage immediately, we're flanking it, not attacking it at all. En paikan. Well, I'm moving off. I no longer have eyes on that flank. Most infantry is committed north of it. If that tango kills it, you can get behind on K1 and slaughter 20 guys on K3. Joo, reveli tonne ei mennä. Vakaa sani kuoli. Lurch, I'm cresting the hit. I'm heading from your way from your south. I was at J7. I'm coming up. Check fire. I'm in a Hilux. Emme kyllä tästäkään kyllä voida taistella, tää on ihan hirveen huono meillä. Joo ei, lähetään tonne tuota... Ei, ryki on ihan loosikaus. Mä saan sitä enää henki. Mikä tää on, tää Eesti, onko tää laisari tässä? Siis se on meidän edessä, me ollaan jossain täällä. Eikä olla, kun tossa on taloa ja tossa meidän edessä. Niin, se on täältä varmaan, tulee tohon. Joo, mä epäilen, että me ollaan tässä jo. Sitten tuossa meidän vieressä näkyy rakennuksia, mitkä ei näy. Ne on ne, näkyy tossa noi olipumput. What's up? Okei, joo niin onkin. No, lähdetään tästä Eastiin ja yritetään sinne ammattipottiin nyt auttamaan mahdollisimman nopeasti. Joo. Meters, I know what... Cancel like 600 meters near Kilo 8 somewhere. Over. Position yourself best to defend ammo depot. Alpha 4, Alpha 2 is with you at the ammo depot. We've strengthened the mosque, I believe some of your guys are at, and then we're spreading out a little bit more west as well. Roger, thank you Alpha 2. Tango 2, where are you? Romeo V's. Tango 2, respond. Tango 2, siinä taisi olla kaikki. Joo. Exactly. Fuck bajillion launchers. Okay. Paljon täällä kivillä täällä pyörii omien joku hiluksi. I'm trying to find you. Ei paljon mitään. Have you used the initial locate the tank? Joo, no ryke on kuollut tai jotain. En tiedä mistä se otti, mutta... Näyttää räjähtävältä. Reveli ja Armikain porukat, mitä tässä nyt on ryhmässä raivittu kasaan, niin yritetään siirtyä sinne ammodepotille tässä parhaillaan. Eli ollaan nyt tossa. Kyllä mä uskon, että tuohon bensa-aseman taakse nyt ainakin voidaan ajaa. Että se on varmaan... Joo, siihen se on yritettävä. Jalkaisin loppumat. Mä en tiedä, että pystyttä ne liikkaa sinne ammattipotille vaan. Juu, kyllä. Oliko sitä... Ei oo varmaan IED-tä vielä. Tapaa sinne maastoon turhaan jatkossa päätiellä mallinnon. Enemy commander 063080. You guys want to climb the hill and try to catch his ass? We're kind of kettling in the American section that went into our southwest right now. Oh, they're still alive? Okay. On, yeah, and we, well, some of them are, and we got contact from what sounds like our southeast. Coming down the ridge at us. Copy. I will head over your way and try joo, to. Joo, nyt me ollaan tossa tien. Copy. Ulos. Joo, ammodepotti on tuolla eessä toi. Joo, me ollaan tossa bensa-asemasta ihan itään toi tiemutka. Be advised, we believe contact is actually at Kilo 6 right now. Me lähes saa siihen pelastettu. I have eyes on Kilo 6, they're not on the apex height, they are halfway down. Mikä on edessä missä? Copy. Täyli ryhmä. South East, South, Jenk.
Mikki ja kaksi puskassa. Joo, oikein. Tulta. Räveli. Stare. Akatsi maassa mun vieressä. Tietoja siili yrittää Roomea viitossa vastaan vielä. Ammo depol. Alright, all comms, just you guys can understand a full situation. Squad and a half with enemy Hilux, K3. Enemy tank, still, I believe, K1. Full enemy squad, also K1. American platoon engaged in between K6 and K9 with Alpha 1. Break. This Alpha 3, we are engaging Americans at Romeo 6 West 100, so north of the ammo depot. Americans north of the ammo depot. Romeo 6, copy. Engage with prejudice. Enemy tank bum rushing K3. Tango 2, are you still alive? Yikes. Whale, are you up? Se on nyt varmaan sitten, että on mun depotilla on last stand. Enemy tank bomb. Ei peli ammodepottiin lopu. Otettiin vielä sen jälkeen. No joo, mikä se kolmas? Still up by K3. Vihollinen saa suuren voiton, jos työntää meidät kokonaan pois pelialueelta. Joo, no ei tulla työnnä. Sanottiin, että amerikkalaiset on close nordissa tästä näin ammodepotista. Oikein. Joo, spawnatkaa yksi hiluksi jonkin päin. Another day, another HMG Hilux, where she at? Alright, here's our Butte Teb, Bagel, hop in. Yeah, she's loud. Seems the tank has not spawn camped the airfield quite yet. That is true. Another chance here. What is destroyed? I think there's all the ammo we have is with you, so is any left? Then this is three. Go ahead, three. We got 7 guys at spawn, where do you want us? We could try to flank from the west, maybe. I want you to head over to the oil fields northwest of Romeo 4 and try to get an eye on what the enemy is doing. Three copies. No niin, northwest. If you find an opening to flank, I want you to take it. No, ei te vielä respasi. 10-1. Wait. No niin, punainen ottakaa tuo nortti aato. Sininen vesti aato. Hei! Stone, siinä joku murhima jäi sinne. Joo, sama. Sä et varmaan tilattu. Okei. Tää tilanne päivitys ennen kuin puolen taas Roomea boosterille vihollista modepompiin täysin. Joo. Currently the enemy American platoon is positioned at Romeo 6, Tango 1. As discussed during the dead time, I want you to engage Romeo 6 and try to keep them suppressed. Eli. Alpha 3,
The enemy ANA platoon has been reported to be at Kilo 3, and I have determined that they are unlikely to flank towards the west. We have got it. Because of that, I want you to head to the north of Ammo Depot. Wait by the gas station for further orders. Copy. Wait by the gas station. So 300. Kanava. So 300 meters north of Ammo Depot, the gas station. Affirm. I'm heading there to get an eye on what the Americans are doing. I'm hoping that I can get you to attack those guys, but I don't want to send you in directly without knowledge. Vasta hengissä sen asia sinne jalkautu sitten naamut käteellä ja... Tango 1, did you copy last? Tango 1 copies last, we're gonna actually be engaging that platoon from the east. It's further from the tank, I think. Understood. Joo, sitä sinkoa ei siis kannata hillaa, eli seuraava kentällä vaan... Joo. Currently on the corner, we're sitting right on top of the ammo cache, still on this contact between us and Romeo 6. Confirm that the enemies have moved from Romeo 6 and are in between that and you? No, ammo depot 300 metriä north bensa-asema. Signal glass. Can you confirm where the enemy are that you're in? Perkeleesti. Right now, it's like a small pocket on the northeast corner of town. And we got them like basically bracketed between two squads. Joo, me kuoltiin sinne äsken, ollaan tietoisia. So like, they're kind of stuck, they're in like a two-story building, basically just hanging out there. I almost think we cleared it. Right, I believe they're eliminated, yeah, we cleared it, I think. Understood, good work. Any estimation on the strength of the enemies at Romeo 6? Romeo 6 is occupied by friendly. Romeo 6 is host, I think. Understood. Tätä taloja haltuun ja... We believe two enemy contact have come down to the Kilo 9 though. From the hilltop. Do you know what kind of enemies are at Kilo 9? If they have a marksman team, I would say them, because they're like an independent, like a two-stack, kind of operating independently. Understood. Yes, me ollaan vielä täällä punaisella linjalla. In that case, considering the situation is now stable, Alpha 3, I want you to head back to Romeo 5, try to get an eye on the enemy that's... Alpha 3, no niin, jalkautus rakennuksesta asemalta silmät etelä. What position you choose and how you do this is up to you entirely, but I want to have eyes on those guys and regular updates on what they're doing. Platoon, be advised, Romeo 5 is mine at this time. I understand that. Revelias toinen saapu huudeelle, otetaan asemia. No niin, meidän käsit on nyt, että saadaan kiloa kolmasen porukkaa silmät, että mitä Tango 1 sending traffic, R6 East is friendly dismounting. No enemies at R6 East. Did you mean R6 West or Ammo Depot? Are they in the valley? Where's EI? Joo, vallataan Romeo 6 ja suoritetaan valvonta siihen. Southeast, enemy Humvee roaming down the hill. Big green tracer stream up on the hill by Kilo 9. Got contact in the open. Romeo 6 engaged, the enemy contact moving down to Kilo 9. Southwestin mäki suunta 210. Vihollista, ne irtautuu sieltä kyllä. This is Alpha. So Revelestone, otetaan tuulta suoraan idästä, eli Romeo 5 varmaan vihollista. Romeo 5, they have also stepped on this one on the mines there. Ei ole nyt tällä kiveen takana tarkkaille meidän suuntaan. Edelleen se suulta southwest. Tango 1 is gonna execute a flank on a K9. Say again, Tango 1 is gonna flank K9. This east flank seems empty. Over. Be aware, accurate enemy fire going towards Romeo 6, so they might be closer than we think. Alpha 4, sit rep, over.
Alpha 4, Alpha 4. Sit rep, over. Alpha 4 is currently reorganizing in the ammo depot from attack from northeast. Over. Understood. Alpha 2, what is your position? Alpha 2's position is around the eastern side of the ammo depot now. Holy fuck. Vihollisen vanha tasapaino suoraan shotti. Onko kaukana? Valkeessa. Staffan, where are you? I'm with you. Charlie Charlie Alpha 4, MOT Francis is surrounded on three sides, Rookie 5, Rookie 6, and Summer from the south. Niin on vihollinen jo sisällä. This is done, I copy last. How many squads currently inside the ammo depot? Meitä on neljä respossa. Onko jotain ohjata vai toimitaanko itse? Alpha 4 is in ammo depot. Sain. Jos pystytte, niin väesti. Understood, I'm currently sending Alpha 2. Rykkö, nyt tulee... All of their responders tulee kauheet on the iso murun alas. Yo, what's up? Alpha 3, I know what. Maybe we can get you guys some reinforcements and then... Joo, ei mennä sinne. Niin, eli lyhyt vastaus ei. Sillä tasalla on muutenkin vihollista tossa tota... Mä tietää sitten. Paikanna. 440 on suoraan. Mä en tiedä, mihin siinä katsot. Mä otan siitä, jos voidaan viittaa. Onko ryhmän sijainti mikä? Ryhmä sijainti punaisella viivalla se yläpahainen siinä vestipuolella. Sain. Eli ne on ihan pelialueen reunoilla, eli siitä päin etelään ei hirveesti päästykään. Osittain. Ei, se tie vie kyllä ohi. Tuolla on öljykenttä. No, mutta ei mennä niin pitkällä, me kuollaan. Vihollinen sanoo, että ne fiksattua tulee tarkkaan tulta. No niin, mistä mennään. Käänny sauttiin, ajetaan tonne edessä olevan tien yli. Siinä takana on tommonen penge. Pakkeretaan siihen, jalka ottaa ja vähän tiedostellaan. Tää on hyvä. Kattele vähän kiikareilla tosta päältä, mitä näkyy. Toimitaan sen mukaan. Charlie Charlie Alpha 4, I'm having my guys fall back into the mosque on ammo depot. I believe some forces southeast near the town. Understood. Do you have enemies currently inside of the town area? Ei näy sautissa vihollista. I don't believe inside on the gates of the town. Also west close. Ei näy eestissä. Jatketaan tohon seuraavan rinteen kohdalle, Piet. Voiko tulla tuoda auton perässä? Americans pushing in from the east into ammo depot. Go down the road. Other side of the road. Bunkerissa ainakin joku. Mä kierrän vielä pikkasen tuonne oikealle. Mä menen suoraan sattipuitossa, nyt eestit puskee kovasti kulmassa. Voitte tulla tuonne jalanjalle tänne suoraan perässä saatte puittesuissa. Se on hyvä, se on suojassa. Alpha 2! Yes, calling. Suora sattipuitossa. What's the status on the gas station? Gas station has no infidels near it. We're looking for the infidels. We believe they have gone to R6. Yes, I'm sending a two-man team to R6. My understanding is that the Americans are currently attacking the ammo depot from the east. I want you to head down to the ammo depot and reinforce it. Just to reiterate, the contact coming in from the east is like a squad size for pass item. Understood. Tukka sitä tierreä on, että puhutte suosittaa. 160 siellä on pirikolla vihollisia. Olettaisiin ainakin.
Pakko ollaan siellä omi on noin pitkällä. Ja me niitä kyllä täältä ammuta, eikä nekään ammu meitä, mutta mikä olisi semmonen paikka, mistä me voitais vaikuttaa johonkin viholliseen, on se kysymys. Tuolla näkyy omia east. Tuolla on omia Roomeja kutosella. Se on kato siitä, siellä harjanteella. Alpha 2! Yes, sorry, I was in combat. What do you... Good. Tell me that next time. Kill enemies. I'm like in 5 meters, I can't, sorry. Tossa näkyy omia kanssa south east suunta 160 omia isoilla kivillä. Please confirm that the enemies are within the gas station area, or have you left already? Negative, I already confirmed that to you. Gas station area is clear of enemies. Enemies are on the right ridge line of Romeo 6. Southeast. Thank you. Where are you? We are assaulting from the north of Romeo 6. No nää. The bunkers of R6. Ryger Reveli, mitä te sun puolesta tekee tällä hetkellä? New orders. The enemy is attacking the ammo depot from the northwest. Your squad is to immediately move to the northern side of the ammo depot and try to shut off that enemy. We are already here, yes. Enemy R4, okay. Go to R4. R4 is hostile. R4 bunkers. Armin Kai, mitä sun puolesta tekee? Onko täällä muita enää vielä tuunnissa? Ja ja missä te ootte nytte? Miten pitkälle te pääsitte? Olen ammodepotista hiukan matkaa norttiin tässä viheralueella ennen niitä bensa-asemia. Lurch, you up? Päin tähän tulitaisteluun. Yep. Tell your AT there's a Humvee rolling by enemy command rolling right by MR6. Tästä on jo vihollisia preemelipikkoja, mutta iso kive oikea puolella. Tossa suuntaan pitäis olla. Joo, todennäköisesti, mutta ne on niin kaukana, että me ei voida niille tehdä mitään. Sitten toi oli se jotka, mistä puhui se. Rinteessä on pohjoa liittyvä sellainen, että tuolta on paljon jo vaan heittää. Joo, mutta emme sinne kyllä tällä porukalla oikein. Ei nää oli lähempänä. Havainto ei. Nyt ne juoksee ylös mäkkiä. Mites mietin kun meitä nyt on tässä mitä 4-5 äijää. Mikä nyt olisi realistista. Me voitais yrittää hiluksilla ajattaa länsireunaa, rotkoa pitkin, jalka ottaa. Katsoa, että onks tossa kukkulan päällä vihollista ja mä haluaisin tuhota ne. Asettautukaa sille, että pystytte sitä tavoitetta edistämään. No siellä on sitten muilla... Ne on omia joo. Oletan. Kyllä näyttää siltä. Missä on omia? South East, kun sä näet, tuossa on hiluksi kahden kiven välissä, niin siinä on omia. Mä oon yrittänyt ilmeisesti saattaa Roomea tuosta haltuun sillä tien toisella puolella taistelulla. Mahdollisesti joo. Alpha 4 is held up. Some parts of Alpha 4 is gathered in the town. Okei, joo. Tehän silleen, kun meillä on tässä. Otetaan auto, ajetaan vestin puolta, jalkotetaan jossain tuon ison kiven alapuolella. Nopeasti kiivetään yli. Katsotaan, onko huipun takana ketään vihollista. Sillä saadaan vähän kontribuoitua tähän taisteluun. I know that you've been sent. Täälläkään mitään muuten tehdä. But you need to immediately reinforce the mosque. And I know you have guys down, but just leave your medic and go there because it's gonna get critical. Gato, we gotta get over on okay. Sorry, right, then. Affirm. Tulee kulta tänne varmaan. No, ei oo näkynyt ketään, ei kukaan ampunut noita omia tossa meidän edessä, niin... Niin, mutta siis on vihollista. Niin kyllä. Tää on varmasti vihollista. No mä toivon, että siellä on vihollista, sen takia sinne mennään. Kun helvetti, onko se Risto Vitonen jo? Akai, siellä ketään täällä vielä oli vetänyt, kun ilkautta hengissä. Hunter. Mä oon vitu ihme, että vielä ammut. Se vihollista ajoin näin. Joo, noin muuten varmaan tappoi mut tossa yhdessä maailmassa. Te näetkö siis vihollista? Joo, mä ammun Tracerin ja nyt tonne niin vihollisen asemiin tuolla Romeo Vitosen rinteessä. Romeo Vitosen, eli meidän läksistä. Vastaan nyt aika hyvin, jos sieltä ottaa.
Toi oli Sinko, mutta ei mutta mun mielestä se ammuttiin kohti vihollista. Mä ajattelin, että se on se oma ryhmä tossa meidän vieressä. Onks muu ryhmä missä? Kiertään länsi ja reunaa, yritetään saada flankki tonne Romeo vitoselle. Alpha 3 Centrum. Joo, hyvä. No, me ollaan jo Romeo 2. Alpha 3 has some flanking elements on the west side of the map, flying the retake Romeo 5 and some elements near the gas station, firing at the enemies at Romeo 5, trying to prevent them from crossing over. Mä tohon seuraavaan. Miks tätä nyt sanotaan? One. No, that whatever, you know what? Mask. Yes. Hyvä. Eli lähdetään hiipiin tuohon south eastiin ton kiven oikea puolta. Katsotaan, onko siinä takana vihollista, jos on, niin tapetaan. Alpha 4. Alpha 4. Alpha 1, Alpha 1. Oot sä Hunterin niinku eastin vai westin puolella, tiedät? Eastin puolella. Okei, okay. Alpha 2, it seems like you're all we're got. Eiku anteeksi, niin. And you have to get there and get the work done. Päätin. I'm coming in there personally, I'm carrying Jay Martin. Päätin sitä eastin puolella kyllä. Mä yritän ylittää kanssa, mulla nyt on viimeinen lipas menossa. Ai jäi, tossa on bunkkerit pielessä. Parkille se leviä, vaan tähän ilmestyy vikuun viimeinen rus. Tuolla on Nordis vihollista. No siellä ne on Romeo Disney. Onko niin lähellä, että voitais ampua? Sitä nyt voi vaikuttaa, mutta jos haluaa ihan vaan suoraan kylkeen. Tiellelle, niin taidaan vetää rappuna. Kolme rappuna tässä väestössä on. Varmaan näkyy meidät tai jotain. Partnerin joo, okei. Okay. Katon tosta kukkulan oikealta puolelta, jos sieltä saataisiin lähempää jotain saalista. No further orders, guys. Get into the zone. Kill them all. Alpha 4 acknowledges. We're on in high lax. We're going in. Over. This is 10. Last I saw, another squad is pushing in from the west. Alpha 3 is currently fighting whoever's on the hills, so you've got that covered. Just straight up max speed into the center. Hot as this month possible. Me ollaan varmaan Romeo ykkösellä ehkä. Vihollista meidän pohjoisessa, mutta täällä seustassa nyt ei ole ketään. Yritetään etsiä, josta saataan sammuttua vihollista siellä kääntyneen laakson pohjaan. Jes, okei, okay. Akaitsi tulee aatolla öljykenttien katsoa johonkin västi. Tää saa hapaa. Joo, ne bunkkerit siinä tota, westipuolella sitä päätietä on sitten miehitetty. Enemy contact confirmed to be at the fucking ammo depot. Like on it. Both ANA and American. Tuo ajaa onnistuneesti kyllä omia autoja läpi, että taisi se kiikaroja mennä nyt suojaan tosta. Do we even update an enemy tank? Is it dead? Joo, mäkin näin tuon oman. No, mä yritän nyt eteenpäin. Tästä näyttäisi nyt ehkä pääsemään. Revelin lyhmä linjaa mun tasalle North East vihollista seuraavassa laaksossa. Ne on kantamalla.
tää yhteinen tulen avaus. Makat saa, onko sijainti mikä? Takana 50. Hyvä. Eli... Ottaa sit kyllä kohta ajan meidän kiinni, että mulla on sen verran nopeet. Hyvä. Valkoisesta savusta oikealle kivillä. Siinä on vihollisryhmä. Tähdät käytetään tulen avaus noin 15 sekunnin kuluttua. Missä on? Valkoisesta savusta oikealla kivillä. Siinä on vihollisryhmä. Siellä meihin päin. Suunta 040. Näkö kaikki? Hyvä. Mä katson alla soittaa. Mä ohjaan sulle. Mut yhtiö tulee. Magatson. Vihollinen lähtee pois sieltä, pitää saada tuli nopeasti. Valkoisen savon edessä vihollinen. Taas oma ajoneuvo ja päätietä. Maka, kuuleksä? Joo. Se valkoisen savon edessä on vihollista, nyt olisi hyvä hetki, että tuli siihen. Tuli vapaa vai? Kyllä tuli vapaa, mut yhtyy siihen. Magatson, 10 metriä korkeammalle. Hyvä koro, hyvä koro. Ammutaan vihollista kylkeä ja vihollisen vaunu suoraan meidän alapuolella. No sinku, on. Nopee tänne, sinku mies. No niin sano. Vasi, okei, okei, okei. Parhaan mahdollisuus vaikuttaa sen. Joksi. Sitten nopeasti. Saa northeastiin, tiellä alla. Nopeasti. Bad dad. Mistä ammuta? Jätettiin pitusta. Hyvä, vastatkaa tulee. Menettiin toi sinko mahdollisuus. Sä viimeksi näit sen vaunusaksa? Se ajoi sitä tuota tietä pitkin, meni pohjoiseen. Pohjoiseen, okei. Okay. Meitä ammuttiin, niin meni se mahdollisuus nyt siinä. Ajoneuvo sekkaa ja tietä. Tuohon sä voisit ampua sieltä Steven päältä, jos ammut ton rekan nyt. Tuo se ajaa. Tuossa vaan tästä. Anno älä. Saat siitä tästä. Aika hyvä, Kro. Vähän meni yli. Vahinko jää hetään. Kenen kohdalta ja mihin suuntaan? Koneella. Vaatit loppu. Mä menen kattoo tota meidän selkää, kun ne saattaa ajaa. Onks vihollishavaintoja kellään? Muuten meidän oma auto tässä. Ihan meidän vieressä.
Kyllä tietää. Siellä niitä on edelleen samoilla kivillä parveilee. Meni piiloon taas. En poiskaan tästä kannata lähteä. Makatsan! Makatsan! Päätiellä Savuavan... Oto, mikä tää on? Suoraan norttiin! Sulla on suoraan norttiin musta autotiessä, siinä metsässä, siinä vieressä on vihollista. Mä katson suoraan pohjoiseen musta auto päätiellä oikeassa metsässä vihollista. Tulee lisää siihen päätielle autosta vasemmalla. Kokonaan ryhmä. The Blue 4 commander. First of all, I think as if most of the people on the Blue 4 team had a good time, and I am satisfied with our result. It felt as if once when we took decisive duels, it felt like we had a pretty good win rate on those, which is satisfactory because it felt like, oh nice, my guys are getting to win duels, which always feels good. We were a bit impeded by the fact that there were some issues with the script for spawning vehicles, and there were some, essentially in this terrain, getting people back to the front can be a bit of a time sink. So there were times when we felt a bit pressed for time, or we were going to say, okay, let's do the next thing once we get these guys back to the battle. And sometimes that took quite some time, but overall it worked quite well. In regards to what Rory mentioned as the Cornet, the Metis, that was the weapon system that we were the most afraid of. So we played it very conservatively with the tank. I think he was taken out of action once. I know the commander was shot once, but I don't know if it was more than that. An additional issue is that for us with the tank was that these hills, climbing them with a T-72 is not something you do quickly. So in some of the frustration that I heard you express in regards to what you felt with your missile system, we had times where we think, oh, this is a great target for the tank, but it's going to take him ages to get there. So these hills can really be, this terrain can be difficult to use for those slower units, either if it's slow to set up or slow to maneuver. I don't know if I have much more to say than that in regards to our performance. I guess in terms of results, we detonated the ammo cache and we secured 50% of the hostages. I don't know if that's a passing grade or not. I think one of the hostages was
passed on to greener pastures, and one of them we cannot find, but two of them we got on a plane back to the States. I guess the other thing I would mention is I think the use of like suicide VBIEDs is absolutely stupid, and I think should not be done at all. First of all, it's not that efficient, because oftentimes it's a good way to waste a soldier to tell a guy to get back into respawn queue for another 15 minutes, especially if he just gets shot by a vehicle or something before he reaches his target. Like, clearly, as a rifleman, there's not, like, what the hell are you supposed to do? Spray your M4 at the car? And with how explosions works in Arma, it's not like... It's quite difficult to take cover from those really big bombs. I think, in much the same way that the AFI rules outlaw ramming players and vehicles, I think that VBIEDs should just be plain forbidden by the rules. It is just fucking lame, and it's not interesting at all. But otherwise, we had a good time, so thank you. I think the VBIEDs, I think you can get away with them if they fit in the scope of the, like, in the scenario of the mission, like it is here. But I think we got one successful one, at least one in the beginning. But yeah, if it's ineffective enough, like, I wouldn't forbid them. I don't know.